Hyvää huomenta ja mukavaa ystävänpäivä perjantaita. Eli tässä puolireippaana aloitetaan tämä. Toimii näkö äänestet ainakin hyvin, no se on hyvä. Joo, mukavaa ystävänpäivää kaikille tutuille, tuntemattomille ystäville, vihollisille, kaikille tasapuolisesti. Se on kiva päivä, että on tämmöisiä ystävänpäiviä. Eli silloin voi aina ottaa sen mukavan luukin itsestään ystävänpäivänä, jos näköjään pätkästää StreamYard-yhteyden hetkeksi, mutta eihän sille mitään voi. Kyllä nämä ohjelmat niin kun toimii nykypäivässä aika huonosti. Huomenta uistelija Kuuko avaruudessa pätkii. Joo, tämä on tämä StreamYard vähän tekee. Ei ollut yhteydessä vika, vaan tämä StreamYardin temppu. Voisin tietysti laittaa tästä toisen yhteyden, jos on toi. Mä nyt epäilen, että tämä johtuu tuosta StreamYardista. Oletko Kuuko vaihdot tehnyt jo? Katsotaan tuosta. Laitetaan varayhteys tähän, jos tämä uudestaan pätkee. Noin, nyt on varayhteys sitten. Tuohon, Starlinkki pätkii. Seppo, sä oot ihanaa ystävänpäivää. Samoin Seppo, hienoa, että on tämmöisiä ystävänpäiviä. Seppo aloitti tämän kyllä ehkä paremmin kuin minä tämän lähetyksen. Mä sanoin vaan, että hyvää ystävänpäivää ja Seppo sanoi, että ihanaa ystävänpäivää. No näin se menee. Kuuko sä nyt managerikortin käytin? Mä tein Kuuko sama, mutta ei sanota näitä julkisesti. Muistelijakin lähtee katsomaan managerikorttia heti. Jaha. Huomenta vaan. Joo. Managerikortti käytettiin Kuuko myös. Se on se. Toivotaan, että se nyt kantaa hedelmää sitten. Mähän sain viimeksi 95 pistettä ja se oli mun mielestä paljon, mutta eihän se paljon vaikuttanut, sit kun toiset otti yli 100 pistettä. No 6. sija tällä hetkellä. Mistä tulee nimi rautarunnari? Se tulee raudan runnaamisesta. Sitä on joskus tehty, siitä raudan runnaamista. Nykypäivänä nyt ei sillä tavalla enää rautaa runnailla, mutta tuossa muutamia vuosia takaperin, niin sitä tuli tehtyä kyllä aikamoista runnaamista se väli oli kieltämättä. Eli siitähän se nimi tulee. Se oli mun mielestä paras nimitys, kun mä en ole podari enkä voimailija. Mä olin rautarunnari, että se oli niin kuin sopi siihen meikäläiselle. Mutta alkuperäinen nimihän toki tuosta elokuvasta, tuosta Vinski ja Lapatossu elokuvassa, missä oli tämä Aku Korhonen meni sirkukseen töihin ja hän sanoi olevansa rautarunnari. Ja omalla tavalla tämä, kun YouTubeen teet videoita kuntosalit, se on omanlaista sirkusta sekin, että kai sen kummallisen. Muistan viime kierrosta ihan ok, 141. Joo, aika hyvin olet saanut pisteitä. Oliko sulla manageri muuten käytössä viime kierroksessa? Mutta joo, mulla oli huonoa tuuria noissa vaihdoissa taas kerran, ja sitten otin vielä 4 pistettä miinusta ylimääräistä. Että no, kun ei tiedetä eikä osata, ei siinä sen kummallisen ole. Siitähän se lähtee. Joo, tänään voitaisiin keskustella vaikka sitten tästä maailmanpoliittisesta tilanteesta, vaikka tämä ei ole poliittinen kanava, mutta se koskee sitä lähinnä, että mä en ole poliittinen henkilö, mutta toki täällä on poliittista porukkaa ja aiheetkin voi liipata sitä. Ja joskus jopa uskontoa, mikä nyt on sitten taas
Ai oli managerin käytössä, okei. Kuukos, että joillakin näyttää olevan triple captain joka toisella kierroksella? Onko se mahdollista? Onko se mahdollista, Kuuko? Mä en oikein perehtynyt, että onko tuossa Premier Fantasus semmoinen, että joku voi oikealla rahalla ostaa lisää noita pisteitä. Mä oon katsonut siltä, että jollain on semmoinen joukkue kokoonpano, että miten se on pystynyt siinä 100 punnalla ostamaan niin monta hyvää pelaajaa. Sitä mä oon hämmästellyt. Kuuko se ei passaa selitellä, kun ei pärjää, niin ei pärjää. Niinhän se on, Kuuko. Ei tiedetä eikä osata, se on se helpoin tapa tässä. Joo, mutta mä oon ihmetellyt, kyllä jotkut on osannut valita niin hyvät joukkueet, että niillä on erittäin paljon hyviä pelaajia. Et mulla ainakin, jos mä otan hyviä pelaajia muutaman, niin sitten rahat ei riitä edes puolustajiin, huonoimpiin puolustajiin. Et mä en tiedä, mistä ne kaivaa ne puuttuvat punnat sitten, en osaa sanoa. Vai onko se sitten, että on tehnyt kauden alussa jo niin viisaat valinnat? Voi olla näinkin. Hinnathan on noussut varmaan kauden jälkeen. Pitäisikö Kuuko se Salahi pistää pikkuhiljaa myyntiin? Sillähän saisi monta keskitalonsa potkia tilalle. Oho. Joo, kivahan toi on toi Premier Fantasy Liiga, mutta kyllä siinä mulla oli hyvää nousua pitkän aikaa, mutta sitten tein muutaman virheellisen vaihdon taas ja huonoa tuuriikin oli, niin se taas tasaantui se. Mutta tiukasti ollaan 10 joukossa kyllä. Tai mä nyt siitä tiukkuudesta tiedä, katsotaan sekin vielä. Tuossa 95 tosiaan. Gordoni on näköjään pois pelistä ja joo, mä otin tuon Evertonin pelaajan, on se tuonut hyvin pisteitä, mutta en mä tiedä, oliko se nyt järkevää vai. 6. tosiaan tässä ja Jalle on pisteen päässä, vaan Jalle sai 103. No niin, on onneksi vähän kauempana. Ja QK on sitten tuolla omilla luvuillaan. Sä oot lähellä parin pisteen päässä 10. sijasta. Mutta mitäs täällä muuta? Eemeli on noussut kans kovaa kyltiin 18. Jo. Tuleekohan Eemelikin vielä 10 joukkoon? Saa nähdä. Joo, Katja on 4. Eetun paskat johtaa nimeä sinun joukkueet toisena, FC Souk 3. FC Souki on muuten pärjännyt aika hyvin aina. Kirkkonummen hurjat on 4. Tamin lähetit 5. Ja siihen on meikäläisen matkaan melkein 50 pistettä, 48 5. tilaan. Voi saatana, kyllä me ollaan hävitty tämä peli. Puhuko se alkukaudesta, että Salahi alkaa ikäpainaa johtaa maalia syöttämässä? Niin, tervetuloa joukkoon. Mä sanoin samaa myöskin tuosta Hollandista yksi kerta, ja että se ei enää tule pärjää, ja sitten rupesi paukuttaa maaleja päämärkänä, että nämä on näitä. Kyllä mä tekisin uusia vaihtoja, mutta mä en ole vielä käyttänyt Wild-korttia. Eli mullahan on vielä toinen Wild-kortti käyttämättä, niin ehkä mä käytän sitten sopivassa tilanteessa. Saisiko sillä ton 40 pistettä otettua tuo takaisin? Katsotaan, nyt täytyy suunnitella sitä. No. Siinähän voisi vaihtaa sitten koko joukkueen sopivasti. Mutta joo, tuossa aamusta tuli katsottua uutisia, tai voiko noita kutsua uutiseksi? Ylen ohjelmaa tuli katsottu aamusta, niin siellä puhuttiin tästä Trumpin ja Putinin ja Zelenskin välisestä jutusta, ja sitten siellä oli mukana Ranskaa ja ties mitä. Mutta
Trumpissa on kyllä se hyvä puoli, että se aika suoraviivaisesti toimii, mutta onko se sitten kaikissa asioissa yhtä hyvä puoli? Ja Ranskahan nyt oli sitä mieltä, että ei pidä suostua alueen luovutuksiin. No, on se selkeä juttu, eihän se sota loppu, jos ei siellä myönnytyksiä tehdä. Eli Ranskallakin on se historia tuossa, miten kävi Saksan kanssa aikoina, olisiko silloinkin pitänyt myönnytyksiä ehkä tehdä, niin ei olisi Ranskaa vallattu. Eli mitäs mieltä te olette, pitäisikö Ukrainan tehdä alueen myönnytyksiä? Mitäs mieltä on Kuuko? Pitäisikö se hyväksyä, että Krimi on Venäjän ja se rantakaistele siinä? Koska ei se varmaan lopu se sota, jos ei siellä jotain aluemyönnytyksiä tule. Putinin täytyy nähdä saavuttaneensa jotakin. En tiedä. Mutta Trump ainakin yrittää sitä neuvotella sodan loppumista. Seppo sanoi, että ei pitäisi, mutta valitettavasti tulee tekemään. Niin. Kyllähän Suomellakin aikoinaan Karjala lähti ja Petsamo Seppo. Mutta se toi rauhan Suomen maahan, joka on kestänyt sitten siitä asti, että joo, ja sitten vielä Hanko vuokrattiin Venäjälle, eli se oli Suomen rauhan ehdot, ja olihan ne aika kovat, että Karjala lähti ja Petsamo lähti ja Hanko piti vuokrata. Ei Hanko, kun mikä tämä oli, Kirkkonummelta, mikä tämä paikka nyt olikaan. Kuitenkin, niin. Kyllähän Suomi joutui aikamoisiin ehtoihin ja vielä sotakorvauksia maksamaan aika paljon. Mutta Suomi pysyi itsenäisenä, Seppo. Että mitä olisi tapahtunut, jos Suomi ei olisi suostunut näihin rauhan ehtoihin, niin sotahan olisi jatkunut. Ja olisiko Suomi sitten enää itsenäinen? Että kyllä alta vastaajan täytyy vain tehdä isompia myönnytyksiä kuin niin sanotusti päälle päsmäri. Mä oon sitä mieltä kyllä. Vaikka se olisi miten väärin eettisesti ja humanisesti ja aluepoliittisesti ja ties miten, mutta alta vastaajan on tehtävä myönnytyksiä. Suomessakin on ollut sellaisia juttuja, että Karjala takaisin, niin mä en oikein näe, että mitä sillä tehtäisiin. Kun nytkin Suomessa niin tyhjennetään koko ajan Suomen maata, niin kaikki siirtää kasvokeskuksia, asukkaat ja muut, niin mitä sillä, ja sitten puitakaan ei saa kohta kaataa, niin mitä sillä joutomaalla sitten tehdään? Ei kyllä yhtään mitään. Mietipä, kun jossain Karjalassa pitäisi päästä lääkäriin, niin se olisi aina vaan vaikeampaa. On sote-uudistus. Kai Seppo muistit yläpeukun laittaa lähetykselle, se on se tärkeää. Mikäs tuossa on banneri? Tuonhan voisin laittaa tuohon pyörimään. Joo. Mutta en mä tietysti ole mikään sotapoliittinen asiantuntija ja kyllä tietysti nämä, jotka on kouluttautuneet ja muut, niin osaa niitä fundeeraa, mutta mä oon sitä mieltä kyllä, että luovutuksia on tehtävä. Huomenta vaan Petsku. Mites Petskulla on perjantai lähtenyt käyntiin? Just varmaan olet herännyt, eikö niin? Silloinhan se lähtee, perjantaihin lähtee parhaiten, kun herää perjantai. Tai en tiedä, onko se paras tapa lähteä perjantaihin. Herätä vai olla heräämättä, vaikea kyllä sanoa. Seppo ei arvostele keskeneräisiä tuotteita. Älä nyt Seppo kiukuttele aamusta taas. Ystävän päivä ja ollaan täällä iloiset. Kumbajaa, Seppo, kumbajaa, Seppo, kumbajaa. Ei olla noin känkkäränkkä tuulella. Mietipä Seppo tämän päivän, kun jaksat siellä työpaikalla vielä istuu kahvihuoneen vessassa, niin sitten alkaa sullakin viikonloppu ja pääset nauttimaan viikonlopun vietosta. Aura sanoi, että mikäli maailma olisi parempi ja rehumpi paikka, niin et sotia ikinä sodittaisi. Jos meillä olisi jokin yllättävän paikka opettaa hullut sodat voimalla lopullisesti. Ei se ole mahdollista, jos sä mietit eläinkunnassa. Eläinkunnassahan
jatkuvasti taistellaan ruoasta ja elintilasta, että ihminen on eläin niin kuin samalla. Ja ne eläimen vaistot on reviiri ja ruoka ja lisääntyminen. Samat lainalaisuudet on ihmisellä, eli se rauha, ikuinen rauha on mahdoton asia. Kuukossa heräsin, kun tilanne yksi Suomessa, se eipä tullut selkeä. Usoitko 5 lisää? Vette leivinuunia tässä lämmitette M varp. Ei tarvitse teidän tarvimaan. Ei se ole mahdollista, kun ihminen eläin, niin se ei ole mahdollista. Ylin asiantuntija on Putinin puolella. Joo, no se on monta puolta, en tuomitse tietenkään. Jokainen voi ajatella näin, miten haluaa. Jalat ei palene. M-varpaat ei palene, okei. Leivinuuni päälle. No ei Seppo, kun toi Seppo, Petteri, nyt kun sä lämmität leivinuunin, niin teepä pikaiseen muutama leipä sinne, sämpylä sinne leivinuuniin, niin sieltä kun ämmä tulee, niin lämmittää jalkoja, niin tuoretta leipää saa sitten vielä. Tulee molemmat päät lämmitettyä samalla. Kyllähän leivinuunissa se tuore leipä, niin kyllä se on myös oma asiansa. Sotateollisuus tarvii asiakkaita ja rahaa. Ja tämä on niin selkeä juttu kyllä, että sen takia esimerkiksi nyt kun, mä mietin muuten tänä aamuna naapurille tätä asiaa, kun tuossa Ylen tiedotteessa sanottiin näin, että Zelenski kävi Ranskan johtajien kanssa keskusteluun ja ranskalaiset oli sitä mieltä, että alueluovutuksia ei tehdä. Niin tässä on nyt selkeästi kysymys siitä, että EUhan työntää tuonne Ukraina aseita koko ajan ja EUn aseteollisuus, niin kuin Suomessakin valmistetaan paljon aseita, mitkä työnnetään tuonne. Ja EU maksaa näistä aika iso osa ja ties mikä. Niin se on hyvin tärkeä tuo Ukrainan sota Euroopan aseteollisuudelle. Eli näin se vaan on. Siinä ei paljon inhimillisyydet paina kuin asetehtaat. Siinä mielessä toi naapuriset on täysin 100% oikeassa minun mielestä, että sodathan on aseteollisuudelle kaikista parasta hupia, mitä voi olla. Huomenta vaan. Säkin löysit paikalle näin aamusta. Petteri sanoi, että pohjaan palas kokkaa, osaa keittää ehkä perut. Petteri, älä ole noin vaatimaton. Ajattelis Pete semmoista juttua, tai Petteri, Petehän on Hourula, mutta Petterille sen verran, että kun mä itsekin ajattelin ennen, että en mä osaa tehdä ruokaa ja varsinkaan pullaa en osaa tehdä. Mutta sitten kun mä sain semmoisen kipinän tuohon ruoan valmistukseen, mä rupesin harjoittelemaan ruokia, niin nykypäivänä niin kuin esimerkiksi tuommoisen leivän sämpylän pohjat mä teen ilman, ei mulla ole mitään reseptejä tai silleen käytössä, vaikka mä oon nyt tehnyt noita reseptivideoita, mutta ne on vähän niin kuin silleen tälleen, vähän vaikea sanoa. Eli näppituntumalla teen näitä ruokia ja eilenkin tuossa niin kun sovelsin, tein kalakeittoa ja heittelin tuolta pakastimesta, mitä sieltä löytyi kaiken näköistä sinne ja tulipa hyvää soppaa. Eli omalla tavalla kun uskaltaa ruveta, Petteri, niin se tuntuma tulee sieltä ja sitten huomaa, että ei jumalauta, mähän osaan tehdä. Eli mä niin kuin tein muun muassa yhtä aikaa lanttulaatikot ja mun mielestä tuommoinen yksi, mitä mä ajattelin, että ikinä en kyllä osaa tehdä mansikkakakkua, mutta jumalauta, se on oikeastaan aika helppo tuo mansikkakakku. Eli se on niin kuin yksi semmoinen, pitäisi joku kerta tehdä videokin tuosta mansikkakakusta alusta loppuun, mutta se on tosi yksinkertainen juttu. Eli mä luulin, että mansikkakakku, että sen tekeminen on hyvinkin vaativa. Tekin koristelu on eri juttu sitten, eli jos mietitte, että tämmöisillä kourilla, kun rupeat vähän pikkasen pursottamaan kermaa, niin sehän menee pitkin ja poikin, mutta näin muuten se maku ja koostumus muuten, niin se on kyllä ihana. Kuka kysyy, että oletko ikinä voileipäkakkua tehnyt? Mä en erityisesti pidä voileipäkakusta, mutta kyllä se onnistuisi, jos mä sen tekisin. Ei siinä mitään epäselvää ole. Eli ja varsinkin nyt mä teen ton, hei muuten muistakaa, erittäin hyvin sanottu, kuten mä sanoin viime lähetyksessä, että mä teen ton reseptin tuosta
pitaleivästä ja nyt mä tein reseptiä, vähän sävelsin siinäkin, pistin sinne soijajogurttia sekaan, mutta toi pitaleipäkin on semmoinen, että sinne voi melkein työntää mitä vaan. Sinne sopii melkein kaikki. Piimä voisi olla kanssa aika hyvä sinne. Mutta kylläpä tuli hyvää ja helposti syötävä. Ai että. Nyt ei kannata puhua enempää, että mä tänäänkin paukauta pitaleivät taas. Se on kyllä helppo tapa tehdä leipää. Airfryerissa toi pitaleipä. Kun muistaa vaan kohottaa sen. Se on se pointti. Petteri meinaa, että palaa koko keittiö, kun jos pistää levyn päälle, on niin vitu haihamiin. No perkele, miten sä sit muistat avaat pellit, kun sä paat leivinuunin päälle? Onko sulla joku lappu, että Petteri avaa pelti? Pitääkin katsoa se pitaleipävideo. Joo, katso se ja kannattaa kokeilla. Ja siis noitkin mun ohjeet on semmosia, että ne on vähän silleen niin kuin sovellettu, ettei se mitään tarkkaa ole noiden aineosien kanssa. Kuten yleensäkään ruoanlaitossa, niin jossain määrätyissä jutussa saattaa olla tarkkoja noin jutut. Jos tekee vaikka itse juustoa tai jotain, niin niissä on ehkä tarkempaa, mutta pääsääntöisesti niin ruoanlaittohan on semmoista soveltamista. Sitä on aina tehty. Sen takia on keksitty hyviä uusia ruokia, kun on sovellettu. Kuko sanoi, että kyllä sen savun nopeaan haistaa. No en mä tiedä, mä oon kuullut juttuja, että jotkut on jopa perunat keittänyt pohjaa. Semmoistakin mä oon kuullut, että mulla ei ole kyllä semmoista ikinä tapahtunut, mutta jotkut on kuulemma saanut, onko toi Petteri just yksi, mikä on saanut perunatkin polttaa pohjaa. Jos Petteri, kun mä katsoin tuossa, että palaa pohjaa, jos kokkaan, osaan keittää ehkä perut. Mutta ajattelen, jotkut polttaa jopa perunat pohjaan, niin sä oot niin kuin melkein jo pikku kokki, kun perunat osaat keittää. Kuinka se, jos pelti jää kiinni? Okei. Kai Mikael ei vietä merkkipäivää, pidän sitä USAsta lähtöisenä olevana hapatuksena. Mutta onhan se kiva, että USAstakin Kai Mikael on tullut Coca-Colaa ja lännen elokuvia ja niin edespäin. Että eilenkin tuli katsottua Clint Eastwoodin lännen elokuvaa jonkun aikaa. Sitten rupesi vaan nukuttamaan se. Eli kyllä Amerikasta on paljon hyvääkin tullut. Amerikassa on maailman parhaat autot ollut. Siis jos miettii, Kai Mikaelkin on sitä ikäryhmää, että sä muistat niitä vanhoja jenkkirasseja aikoinaan, kun oli Jenkeistä tuli ne autot, niin kyllähän ne oli autoja. Jumalauta, eihän noin niin kuin nykypäivän autot ole, ne on liikuntaväli, kulkuneuvoja, mutta Mersu lukuun ottamat. Mersuhan on tietysti aina ollut kanssa auto, mutta siis aikoinaan kun tuli noita jenkkirasseja, 60-70-luvulla tuli niitä, aika monella oli, mullakin oli haaveena, mutta ei ikinä se toteutunut se jenkkiauto. Tai onhan mulla on pari Chrysleria, mutta ei, voiko niitä kutsua jenkkiautoiksi? En tiedä. Mutta silloin oli kyllä monilla hienoja jenkkivehkeitä, että se oli jo se pelkkä, kun istui siihen auton kyytiin, niin se hurina oli erilainen kuin näissä japsivehkeissä. Ranskalaisissa ja japseissa ja Opeleissa ja mitä näitä silloin nyt oli, englantilaisia kyllä jonkun verran. Mutta hieno oli kyllä ne jenkkiautot ja onhan siellä vieläkin se isokokoisia autoja ja muita, mutta se ei ole samanlaista. Mietipä aikoinaan, kun tuommoinen letukka lipui kadulla, ai että se oli kyllä hieno. Ja mä itse tykkäsin Oldsmobileista, vaikkei ne sinänsä niin varmaan hyvin kestäviä autoja ole muuta. Huonossa maineessa taisi olla Oldsmobile, mutta mä tykkäsin muuten sen Oldsmobilen malleista. Se oli niin kuin semmoinen laiva, pitkä laiva. Yliasiantuntijat nykyiset autot on UFO ja homo sapiens aina kulkenut ääripäästä toiseen. UFOja, no joo, kyllä. Kuukausat, jos ei tule tänään yhtään lahjapulloa, niin poistan kaikki nuut. Ai, mulla on muuten sama, ei mullakaan mitään. Ei ole rommia Kuuko täällä. Täällä istut yksinäisenä lähetyksessä ja ei ole rommia vaikka on ystävänpäivä. Miksi kuljette ääripäästä toiseen? No se voi olla, kato, Ylin asiantuntija, että se on laidasta laitaa, haetaan sitä keskitietä, mitä ei ikinä löydä.
Ystävän päivä. Joo. Niin. Ah, joo, mutta on tämä nykypäivä toi autossa kyllä, että nykypäivän auto, kun sä istut siihen, se ilmoittaa sulle kaikesta. Turvavyö kiinni, siirrä penkkiä, onko renkaassa ilmaa, vasen lamppu menee kohta vaihtoon, muistahan käydä huollossa ja niin edespäin. Se auto ilmoittaa niin monesta asiasta välillä, että sitä vaan ihmettelee, että pitääkö nyt auton ilmoittaa niin joka asiasta. Entisaikaan auto ilmoitti sitten, kun jäi tielle ja savu nousi, että nyt on probleemaa, mutta nykypäivä se etukäteen jo ilmoittelee näistä ja lampun vaihdoista ja ties mistä. Onko se pakko varalta hakea itse? Kuuko sä koulussa taisi joku pusukorttijuttu joskus ystävän päivänä? Saitko Kuuko pusuja? Antoiko opettaja pusun vai oppilas? No joo, eipä lähdetä ehkä sen syvemmälle. Tästä tulee aamuraumat vielä ystävän päivänä. Joo. On se joo. Tuo autojen jutska on mennyt kyllä, on mennyt kyllä överiksi tämä touhu. Ja nyt nämä sähköautojutut, että mä oon jonkun verran katsonut noita sähköautovideoita ja siellähän tulee siis tämä esille hyvin, että sähköauton arvo putoaa räjähdysmäisesti. Ja sitten miten tuommoista sähköautoa myyt, jos olet 5 vuotta sille keikkunut menemään, niin sehän alkaa akku ole jo vaihtokunnossa ja se maksaa saman verran kostaa uuden, että onko toi, hei nyt arvoisat katsojat, onko tämä nykyajan sähköauto samanlainen kuin tulostin? Eli toisin sanoen tulostimen ostat, tulee pieni pala mustetta mukaan ja ostat niitä musteita sitten ja se muutaman vuoden kestää se tulosti ja sitten pitää koko tulostin vaihtaa. Niin onko sen sähköauto samanlainen? Se on nykyajan tulostin, eli ostat sähköautoja ja sitten siihen vähän teet huoltoja ja sitten se on niin kuin roskiskamaa. No sieltä sai Kuuko vähän pusukuvia sitten. Kiitos joo pusukuvista. Rautarunnari ja Kuukolle pusuja, hienoa. Se on aina ilahduttava. Positiivisuus aina kantaa pitkään. Katsokaa se Hydraulic Press Laurin se Tesla autopilottivideo. Hydraulic Press Laurin se Tesla autopilottivideo. Mä en osaa sanoa mitä mä oon kattonut noita sähköautovideoita, aika monta eri en muista minkä nimi siinä on ollut. Kun omalla tavallaan toi YouTube, kun telkkarille katsot jonkun jutun, sit sä katot, se ehdottaa samanlaisia. Eli tänään aamusta niin katoin hetken noita Ylen juttuja ja sitten mä katoin Speden naisen logiikkaa, niin se niin ehdotti aina uutta ja uutta naisen logiikkaa. Et jokunen naisen logiikka tuli tuossa aamusta katsottu. Tuli hyvälle tuulelle. Ja omalla tavalla, en nyt sen takia, että siinä on omalla tavalla tietysti naisiin kohdistuva pilkkaa, mutta toisaalta se ja huumori oli semmoista, että siinä ei ollut semmoista syvällistä pohjaa siinä vitsissä. Että se oli niin kuin tehty hauskuuttamaan ja kyllähän Spede osasi hauskuuttaa, vaikka oli näyttelijä ja vähän semmoinen kankea ukko, mutta osasi se viihdyttää kyllä aika hyvin. Mutta joo, mä en tule Petteri Hietanen ikinä elämässäni sähköautoa hankkimaan. Ja se johtuu lähinnä siitä, kun mä ajan tuommoisia halpoissa bensa-autoilla, ne on edullisia ja vaivattomia. Sitten jos hajoaa, niin potkaisee tienkylkeen ja ottaa kilvet pois, ei se sen kummallisempaa. Eli en tule koskaan sähköautoa hankkimaan missään muodossa, enkä hydrauliikkaa. Että mullakin on nuo auto-ostamiset sillä tavalla niin kuin takanapäin, voisi näin sanoa. Ei mua enää kiinnosta mitkään uudet autot.
En mä tiedä, onko mä ikinä, mutta kuten mä kerroin tuossa, niin silloin aikoinaan joskus pentuna oli näitä hienoja jenkkiautoja. Ne kyllä kiinnosti. Et se oli kyllä, siinä oli jotain hienoa kyllä, kun ne mörisi menemään. Ja automaattilaatikot ja ai että sen. Petteri, sä oot naisille ei ole logiikkaa, mutta on ne kumminkin ihan. Antaa suvakkien ostella. En mä tiedä, tarvitsi suvakki olla, jos ostaa sähköauto. En tiedä. Ei kai nyt, sä oot liian jyrkkä noissa suvakkiasioissa kanssa. Ei kai se nyt suvakiksi tee, jos ostaa sähköauto. Voihan se olla, että täällä Purrallakin on sähköauto siellä liiterissä. Saattaa hyvinkin olla. En mä usko, ei kaikessa voi ajatella sieltä vaikka joku poliittinen agenda. Että joo. Tuossahan oli aikoinaan, se on monet lakkas Tepolilla käymästä tämän sodan takia ja niin edespäin. Mutta kuitenkin monet näistä Tepolin yrittäjät on ihan suomalaisia. Mutta nämä on näitä. Eläkepäiville laitat vielä Harley Davidson. Siis mä oon ollut eläkkeelle monia vuosia. Et mähän on sen verran ikäinen, että mä oon ollut, mä en nyt muista monta vuotta mä olen eläkkeellä, mutta oon mä joku sen vuoden ollut kuitenkin. Eli ei tässä, kyllä tässä on muita suunnitelmia olla kuin toi. Ei mulla oikein toi moottori. Mä oon siis aikoinaan, mulla on kevyt moottoripyörä pentuna ollut tai siis nuorena. Niin se on mulle, mä sain siitä sen moottoripyöräkokemuksen, mitä tarvii. Eli se oli aikoinaan joskus. Ei mulla ole semmoista niin kuin pakko niin kuin illa prätkällä ajella. Ei mä oikeastaan kiinnosta prätkällä ajella. Joo, mä muistan tässä joskus vuosia sitten, kun mä ajoin tuolla Mersulla, niin joku mietti, että se on mulle joku statussymboli, mutta Mersun mä hankin sen takia, että se oli luotettava pehjä. Näin voi sanoa, että kyllä vähän tarvii korjaamalla käydä näyttämässä. Mä en muista vaihdoin, kun mä siihen Mersuun vuosien aikana yhtä ainutta edes lamppu. Ei kun taisin parkkivalon pari kertaa vaihtaa, joo. Eli sehän ei ollut mulla statussymboli, vaan se oli sen takia, että se oli varma toiminen. Aina lähti käyntiin ja toimi hyvin. Että se oli kyllä, Mersuut on siitä hyvin, jos osui hyvä kohdalla. Mutta se ei ole statussymboli mulle ollut. Jos tämmöinen jenkkiauto olisi, niin se ehkä olisi, mutta en mä nykypäivänä voisi ajatellakaan mitään jenkki, tuommoista letukkaa. Ei se mun juttu olisi. Tuommoinen olisi kiva, tuommoinen raktori, joku valmetti, mutta en mä usko, että se mun juttu on sekään. Meikäläinen olisi vähän niin kuin tuossa Kuutamo-sonaatissa se ukko, kun vetää traktorilla. Jos olette katsonut tämän kauhuelokuvan kotimaisen Kuutamo-sonaatti. Petteri nyt ainakin tietää sen. Joo, se on mielenkiintoista tämä politiikan sotkeminen joka paikkaan. Tuossahan oli jo, silloin mä muistan kun oli näitä koronarokotuksia, niin jonkun mielestä oli epäisänmaallista ottaa koronarokotus. Mitä helvettiä, mä en tota logiikkaa ymmärrä millään tavalla. Jos jollain ihmisellä on sellaisia vaivoja ja sairauksia, että se on ainut tapa, mikä on tiedossa, mikä voi estää niitä komplikaatioita, niin tekeekö se hänestä epäisänmaallisen, jos hän ottaa koronarokotteen? Et jollain tavalla tämmöiset niin kuin aina asioiden työntäminen eri yhteyksiin, niin se on jollain tavalla aika naurettavaa systeemi. Että mä en nyt kyllä ymmärrä, mutta jos mä ostaisin vanhan ladan, niin ei se minusta tekisi kommunistia. Jos mä vaan haluaisin vanhan ladan. Mutta en ole kyllä nyt haluamassa. Raksilla on miesflunssa päivä numero 5. Petteri sanoi, että Supertruck oli hieno vehje. Persoonin Petteri ei ikinä saa semmoista. Niin, näin se Petteri menee, mutta monesti se voi olla näinkin, Petteri, jos miettii asiaa, että sä haaveilet jostain määrätystä asiasta, niin sitten kun se saa, niin onko se sitten semmoinen enää sitten yhtä kiva juttu. Sitten tulee ne käytännön probleemat, vakuutukset ja kaikki kulut, mitä siihen sisältyy ja muuta. Mä en tosin tiedä, mikä Supertrukki on, mutta ilmeisesti se on lava-auto, joku tommonen. En ole kyllä varma, joku trukkihan viittaisi siihen, mutta
se on vähän niin kuin kuntosalillakin. Jos asettaa tavoitteita, niin se paras hetki siinä kuntosalilla on, kun on matkalla. Eli meillähän on paljon niin naispuolisia henkilöitä, jotka tähtävät johonkin fitnesskisaan, niin heidän paras hetkensä on siinä reenissä se, tai siis siinä asiassa on se, kun he ovat matkalla siihen tavoitteeseen. Et siinä tulee tehtyä hyviä asioita ja kaikkea muuta. Mutta sitten kun on siellä tavoitteen päässä ja sitten kun ei saavuta siellä mitään, niin se on se huono hetki. Ja vaikka saavuttaisikin, niin sittenhän se on niin kuin pohja pois siltä jutulta. Eli paras asia on olla matkalla. Se on vähän niin kuin elämässäkin, että onko se Petteri parasta aikaa, ei ole syntymää eikä kuolemaa, vaan matkalla oleminen. Onko se elämän parasta aikaa? Se on muuten pätee aika moneen muuhunkin asiaan. Tesla on tämä uusi auto, se on Cybertruck. Okei, joo, en tiennyt tuota. Voisiko Petteri ajatella tämän asian, jos ottaa tämän sun leivinuunin lämmityksen, eli nyt sä lämmität leivinuuneen, kun sinun mukaasi ämmä on tulossa kylään, eli sä lämmität leivinuunin, ettei ämmän jalat paleile, niin onko tämä se paras hetki tässä? Ja sitten kun on niin leivinuunin lämmitetty ja ämmä tulee kylään, niin onko se sitten, laskeeko sitten tämä taso tässä, tai menee huonompaan suuntaan? En tiedä, toivottavasti menee hyvään suuntaan, mutta matkalla oleminenhan se parasta on. Saunassakin monesti saunan lämmitys on se paras hetki, kun se itse sauna. Paitsi nykyaikaan tietysti sähkösauna, niin se on napin painaminen. Ehkä siinä on se saunominen sitten parasta, mutta kyllä mun mielestä saunan lämmittäminen puilla se on hauskaa hommaa. Itse kyllä tykkään siitä. Joo, sitten taas jos mennään ruoanlaittoon, niin sen mä oon oppinut, kun tekee jotain ruokaa, koska sehän tekee paljon astioita, sotkea ja paikkoja, niin saman tien kun siivoo pois, se helpottaa kyllä elämää aika paljon. Että jos miettii, että tekee tuossa ruokaa ja sitten laittaa tuonne lavuaariin tavaraa ja muuta, ja sitten jättää ne tuohon kasaan tuohon noin, niin se ei ole kiva sitten. Ruokailun jälkeen rupeaa niitä siivoa. Uudessa asunnossa puusauna, en tiedä kelle toi oli, mutta en osaa sanoa. Joo, totta, Turset matkalla ollaan, lämmitän ämmän uunia ja se vetelee vielä sikeet. Ämmän uuni. No joo. No perjantai, Petteri, kyllä se tästä sinulta kysyy. Okei, kysyt minulta. Idit sanoi, että mä oon pyytänyt, että sitten kun isäntä voittaa lotossa riittävästi ostamaan mulle jonkun ison auton. Eli sä haluat Lidiltä kuorma-autoa siis. Tai sitten tuommoista maankuljetusautoa, nehän on aika isoja kyllä. Mutta siinä voi olla kyllä se pyörän vaihtaminen, nehän painaa 100 kiloa ne renkaat siinä, niin se voi olla ongelma. Mutta mietipä Liditkö sä sanoo miehelle, että ostaa mulle oikein iso auto, niin tulee semmoinen maasiirtoauto tulee pihaan. Siinä on sitten veivaamista. Miehille pitää sanoa aina siis, jos puhuttiin naisen logiikasta, mutta miehille pitää myöskin sanoa niin kuin tarkasti ne hommat. Jos sä sanoit, että osta mulle oikein voittaa riitä ostamaan mulle jonkun ison auton. Jos sä sanot miehelle, että osta mulle joku iso auto, niin siellä tulee pihaan maasiirtoauto, niin siinä on kyllä fundeeraamista. Vie semmoinen 50 litraa 100. Että miehelle pitää sanoa tarkasti myöskin nämä mitä hankitaan. Piiparinen sanoi, että muovinen kuorma-auto. No sekin on vaihtoehto toki. Iso muovinen kuorma-auto, kyllä. Hiekkalaatikko. Joo. Ei voi tietää. Sun täytyy tarkentaa pyyntöös varmaan.
Joo. Ai, ai. Kyllä mä oon siis perinteinen semmoinen ukko. Siinä mielessä, jos mä menen kaupasta hakemaan joku tavaran, niin jos mä mietin etukäteen montako tavaraa mulla on, niin mä menen määrätietoisesti ostamaan ne ja tulen pois. Et mä en osta kyllä mitään ylimäärää. Mä oon kyllä tässä täysin perinteinen äijä. Naiset, kun meni ne joka hyllyn väliin käy katsomassa. Petteri sanoi, että on emännän tykönä jään kattivahdiksi ja kinkku lähtee Tampereelle lapsen likaksi. Okei. Kissavahdiksi, joo. Kissathan on kyllä kivoja, eihän siinä mitään. Mutta joo, sellaista se on, että kyllä se vaan monesti on todettu tämä, että kun mä käyn kaupassa, niin mä haken sen muutaman tavaran. Eilen mä kävin hakemassa purkin maitoa. Hei, tää on ihan... Oi vitsi. Mä kävin kauppaan ja hain purkin punaista maitoa ja ostin sen ja tulin pois. En katsonut mitään muuta. Ylin asiantuntija sanoi, että mitä mieltä Liike Nytistä ja kristillisdemokraateista. Tuo Liike Nythän on siis Harkimon puolue, millä ei oikeastaan mitään käytännössä valtaa. Jotain tuossa telkkarissa oli, että ne jotain juttua aikoo ajaa, mutta eihän ne mene läpi millään tavalla. Se nyt on jo Jalliksen puolue, en mä oikein osaa sanoa. Ja mitä tulee ristillisdemokraatteihin, niin mä en heidän ohjelmasta eikä muusta tiedä yhtään mitään, niin mä oikein osaa sanoa. Se on vähän sanotaan ydinasiantuntija, multa on vähän turhaa kysyä politiikkaa, kun mä en tiedä näiden puolueiden vaaliohjelmia enkä muuta, mutta sanotaan näin, että kauttaaltaan tuo politiikka on täyttä paskaa mun mielestä. Se on mun mielipide kaikista näistä puolueista. Kaikki ne on samaa paskaa, suomeksi sanottu. Ja nyt päästiin jo paska-asioihin ja taustalla on avaruus, niin tähän menee täydellinen perjantai. Lidit sanoi, että luotaan siihen, että mies osaa päätellä, kun mulla on vain henkilöautokortti. Okei, no niin. Toi vähän helpottaa juu valintaa, kyllä vaan. Petteri sanoi, että rommia kehi. Ei ole rommia, sori vaan Petteri. Ylin asiantuntijassa Liike ja Kansansa on Tiila Punikki ja keskusta vasemmista. Joo, mä en ota tuohon kantaa, mä en noista tiedä, eikä ne mua hirveästi kiinnosta. Mun mielestä politiikka on kaikki näistä täyttä paskaa, mutta kyllä kai tämä ihmisen elämä vaatii sitä politiikkaa, että ei asioita kai, se on kai ainut tapa kuitenkin hoitaa noita asioita, vaikka väliin yritetään pyssyjä ja puntareiden kanssa, niin kai se politiikka on ainut tapa kuitenkin kehittää ja niin edespäin, vaikka siinä on paljon ylilyötä. Piiparinen sanoo, että alko aukeaa kello 9. Meinaako Piiparinen sen, että alko? On mulla tuo yksi kalja tuolla jääkaapissa. Eikö se riitä? Yksi mies ja yksi kalja, niin eikö siinä ole tarpeeksi perjantai? Tänään on sähkökin muuten kallista illalla. Mulla on vähän semmoista pientä päänsärkyä tollasta ja se johtuu, mulla on varmaan joku pöpö tuli tuossa, kun mä kävin kuvaamassa ratikoita tuolla ja istuin ratikassa, niin varmaan siellä tuli joku sitten tämmöinen hyppis taas niskaan, eli hieman ollut semmoista, tai nyt hieman, kun eilen oli aika kova ja pari päivää sitten oli kova päänsärky ja vähän semmoista niin kuin epämiellyttävää oloa. Kai se joku taas bakteeri oli tai virus. Petterset asteroidi napsattaa Tellukselle 2037. Eikö se ole 2036, Petteri? Niin mä muistin, mutta siinähän oli vain, että oli se 2,5% mahdollisuus. Eli
Se on aika pieni kyllä. 2,5% tällä hetkellä. Ja sehän oliko se nyt eduskuntatalon kokoinen, niin se nyt ei paljon aiheuta mitään, jos se mereen putoaa. No tietysti johonkin ydinkeskustaan kaupungissa voi vaikuttaa vähän enemmän, mutta joo, noihän on semmosia, mitkä Pettäsät 1%. Mun mielestä jossain oli, että 2,5%, mutta se on sitä just, että mikä on se lähde aina, mistä se tulee. Ja nehän vaan prosentit muuttuu tuosta, mutta on se aika pieni mahdollisuus kuitenkin. Eli kyllähän maapallo varmasti iskeekin noita isompia asteroideja ja meteoriitteja vielä. Tai no meteoriitti on kai tullut jo maapintaan, mutta no kuitenkin. Niin sehän on selkeää, että kyllä niitä tulee, ettei tämä maapallo ole ikuinen sitäkään. Että näin se vaan on. Onko se ihminen ehkä kerkeä tuhota tämän maapallon elämän ennen kuin tulee tämä kivi tuolta taivaalta, näin se voi olla. Mutta siellä on paljon semmoisia myöskin kohteita, mitä ei ole löydetty, että ne tulee jostain tuolta auringon takaa tai muualta, niin niitä on semmoisiakin vielä. Joo, ei sitä tiedä, kun sitä rataa lasketaan, joo. Sitten kun alkaa olla yli 50%, niin sitten täytyy jo kypärä vissiin hankkia. En tiedä kyllä auttaako se mihinkään. Mä muuten tuossa Petsku ajoin tuossa taas junalla ja mä ihmettelin Parkanon kohdalla sitä hommaa, että Parkanon asema on niin kaukana sieltä Parkanon keskustasta ja ei ole bussikuljetusta. Eli se on, eikä ole kyllä taksejakaan, että se on kyllä, ei se kyllä, vaikka siis omalla tavallaan siihen tietysti auton saa hyvin, mutta jos ei auto, niin on se vähän raskasta, se asema on kaukana. Ja esimerkiksi Pietarsaaressa niin aina ilmoittaa bussikuljetus kaupungin keskustaan, ja siellä oli bussiodottamus, mutta Parkanos ei ole vastaavaa. Se on kyllä kumma, ettei siellä ole. Mä sitä hämmästelen. Vai asuuko ne ihmiset niin pöndellä siellä, että ne tulee autolla sitten, ettei ne tarvitse keskustaan mennä? En tiedä. Mutta aika mielenkiintoinen juttu sinänsä. Onhan näitä paljon muitakin tämmöisiä. Alavuodellakin asemaa siellä jonkun matkan päässä. Sekin voi olla 5 kilometrin päästä. Vette vittu ihan perseestä toi asema. Joo, mutta se oli auki. Mietipä sitä. Tuossa matkan paljon oli paljon asemia, mitkä ei ole auki. Eli Mutta on tässä muutama juna mennyt, että se on ohittanut Parkanon, ne ei ole pysähtynyt. Ennen kai pysähtyi kaikki junat Parkanon. Jehovan todistajien lukuisten maailmanpäivässä on julistettu toteutuu 2. lokakuuta 84, kun ei se tapahtunut, ennustat maailmanloppujen 90-luvun loppua. Näinhän se Piiparainen menee, että se aika vaan siirtyy. Mutta kyllähän se maailmanloppu tulee jossain vaiheessa, se on selkeä ja sille ei ottanut uskonnon kanssa kyllä mitään tekemistä. Uskontohan siis on ainoastaan ollut tapa hallita ennen politiikkaa, eli näinhän se on, ei siinä mitään muuta merkitystä kyllä ole. Tuossa on tuo iso PV-tukikohta, se vaikuttaa, okei. Niin se voi olla jo, että sillä on vaikutusta. Mutta ihme, että ne ei saa siihen jotain bussikuljetusta sinne keskustaan, että ei se nyt varmaan olisi mahdoton asia kuitenkaan. Se vaan lisäisi varmaan tuon aseman käyttöön, mä epäilen näin. Kuukon mielestä maailmanloppu tulee ennen kuin Suomi voittaa jalkapallon MM-kultaa. No kyllä se varmaan näin menee. Ei se kai siinä mitään epäselvää ole. Mutta ei voi Kuuko sanoa näin, koska mä muistan semmoinen, kun aikoinaan oli puhe, että Suomi ei ikinä pysty voittamaan Euroviisuja ja niin se vaan sen teki. Eli
Eli sitä en olisi ikinä uskonut kyllä, että Suomi pystyy voittamaan Euroviisut. Mutta omalla tavalla Euroviisujen formaattikin muuttui tuossa vuosien varrella, koska alussa silloin aikoinaan niin Euroviisuissa laulettiin pääosin omalla maan kielellä, mutta nythän siellä lauletaan englantia ja ties mitä. Niin, joo. Mutta en olisi siihen uskonut. Toinen oli sitten jääkiekon maailmanmestaruus. Se oli 80-luvulla esimerkiksi käsittämätön asia. Kun mä muistan 80-luvulla, kun mietittiin Suomi pelisi Venäjää tai Tšekkiä vastaan, niin mietittiin vaan, kuinka monta maalia Suomi päästää. Ei voitosta ollut puhettakaan, vaan kuinka monta maalia päästää. Sitten jos meni vain 2 tai 3 maalia omiin, niin sitten oli, että Suomi pelasi hyvin. Maalivahti palkittiin. Urpo Ylönen, oliko se enää 80-luvulla, mutta kuitenkin Urpo Ylönen palkittiin, kun päästi niin vähän maaleja, vaan 2-3 päästi ottelussa Venäjää vastaan. Tai Neuvostoliittohan se silloin oli, mutta kuitenkin. Piiparinen sanoi, että Erika Wikman voittaa Euroviisut. Mä en kyllä usko, että se voittaa, mutta kyllä se varmaan kohtuullisesti pärjää. Kuuko sanoi, että jos ilmasto muuttuu aina kesä Suomessa. Kääriä voitti yleisön mukaan, mutta ei sillä ole merkitys sillä yleisön mielipiteelle, koska kilpailussa se on vähän sama kuin Haluatko miljonääriksi -ohjelma. Se on ihan sama, mitä mieltä yleisö on, että ne kilpailujärjestäjät päättää voittajan. Näinhän se menee. Kyllä mun mielestä Kääriän kappalekin loppupelissä oli kyllä se oli niin kuin juomalaulu. Kyllä Hectorin juomalaulu oli parempi. Juodaan viinaa, tullaan viisaammiksi näin. Eli kyllä mä sanoisin, että toi Hectorin juomalaulu voittaa kyllä 100-0 ton Kääriän juomalaulu. Vaikka siinä pinakolartaa otettiinkin, mutta siltikin. Kyllä Hectorin juomalaulu on ehkä ykkönen näistä. Mitäs näitä muita juomalauluja on? Mutta sanoisin näin, että Hector on kyllä ykkönen. Mä muuten katsoin tuosta aamu-tv, eikö mitään, en tiedä onko se aamu-tv vai ilta-tv tai joku tv kuitenkin, niin siellä oli vieraana tämä Erika Wikman. Ja omalla tavalla hän on ollut siis Ylen haastattelussa jo lapsena muutaman kerrankin. Ja sitten siinä vähän seurattiin Erika Wikmanin elämää, niin hän on siis laulannut pennusta asti. Mä jotenkin ajattelin silloin, kun tämä Erika Wikman ja Danny juttu tuli aikoinaan, että hän on niin pystymetsästä repästy, joten opetetaan laulamista, mutta tuo Erika Wikman on siis laulanut koko ikänsä. Eli hänelle pisteet siitä. Se muutti minun käsitystä kyllä tästä henkilöstä. Eli hän ei ollut mikään hetkessä ruvennut laulamaan, vaan hän on laulanut koko ikänsä. Ja kyllä se omalla tavallaan tuossa äänessä kuuluu myöskin. Piiparisen Eerikan eli epilepsia musakappale. No se et käsittänyt nyt Piiparinen kyllä väärin varmaan, että ich kommen. Se ei tarkoita kyllä, että saa epilepsia-kohtauksen, mutta Vetteessä joku minibussi kulkee 4 kertaa päivässä, mutta kun naurettavaa on joutunut monta kertaa mönkiellä vetää huppelissa pelipaikoilla. Kuulko, eikö se ole tangon kuningat? On joo, mutta sitä ennen siis, kun hän tuli niin julkisuuteen, niin mä ajattelin, että se on niin pystymetsästä repästy kikkakopio, mutta sehän nyt oli siinä väärässä. Ja joskus on Kuuko hyvä olla väärässä. Onko se Kuuko ikinä ollut väärässä? Oletko kokenut sitä tunnetta, kun huomaat, että on väärässä? Ja mun mielestä se oli siis hyvä toi dokumentti ja kertoo, että hän on laulanut pienestä pitäen. Ja kyllä se omalla tavallaan näkyy, vaikka epävarma hän kyllä vaikuttaa olevan omalla tavallaan. Mutta toivottavasti ei sitä epävarmuutta viedä pois alkoholilla tai pillereillä. Toivotaan, että pysyy niin sanotusti kuivilla. Kuulko sä juu monesti? Ai naisten kanssa keskustelussa olet väärässä ollut. Näinkö se on, Kuuko? Myönnätkö sä tämän ihan kylmästi? Petteri ei ainakaan väärässä, kun se ämmien kanssa keskustelee, mutta onko toi Kuuko ollut naisten kanssa keskustellessa väärässä? Viimeisellä Tuksun olisi pitänyt olla Euroviisuissa. Niin, mä en osaa siihen sanoa. Ehkä hänen lauluantinsa. No, riippuu kappaleesta tietysti.
Kyllähän siis toi tuksukin on semmoinen, mitä Suomen kansa on haukkunut koko ajan, ja mä en oikein sitä ymmärrä. Kanervahan hänelle lähetteli näitä puutarhajuttuja, niin siitä kansa tuomitsi tuksun sitten. Naiset tuomitaan aina näissä. Että kyllä toi niin kuin Kanervaa tuossa olisi pitänyt kyykyttää, eikä Tukiaista. Mä oon sitä mieltä. Oletko Stubbeille koskaan väärässä ollut? On sillä kuule sen näköinen muija, että kyllä se varmaan joku sen kerran ollut väärin. Mä oon sitä mieltä kyllä. Kyllä siis naiset osaa tuossa keskustelussa niin viedä meitä miehiä aika hyvin, jos sanotaan vaikka, että meet kauppaan ja sitten nainen sanoo, että ostat tuommoinen keltainen pipo, että se sopii sulle. Ja sä sanot heti, että ei helvetti, en ikinä laita tuommoista, että hevosetkin nauraa, kun tuon lyö päähän. Niin pari talvea eteenpäin, niin sulla on se keltainen pipo päässä, näin siinä käy. Eli se omalla tavalla se ensimmäinen reaktio, mikä siinä tulee, niin se ei ole voimassa kuitenkaan naisen kanssa, että se muuttaa, se pikkuhiljaa veivaa sitä asiaa ja sitten sä huomaat joku päivä, että sä vetäiset keltaisen pipon päähän ja lähdet kylille, ei siinä mitään. Mulle toki se käykin, koska mähän tykkään keltaisesta väristä, mutta monet piiparinen varmaan ei tykkää keltaisesta väristä. Vaikka piiparissa saattaa osittain keltaiset kalsongit ollakin, niin kuitenkin. Eli nämä on tämmöisiä mielenkiintoisia juttuja. En mä tiedä, onko se huono asia. Kyllä naiset tietää, mikä meille on parasta, eikö vaan? Mitäs me olette miehet? Vetsku, onko sama juttu, että kyllä naiset tietää, mikä sulle on parasta. Sä et vaan itse ehkä sitä aina ymmärrä, mutta näin se menee. Kai mun täytyy yksi kalja juoda tässä, ainut kalja pois. Kohta Seppo hovimestari, taasko sitä ryypätään. Mutta onneksi ei enää ole kyllä taustalla, että tässä voi yhden kaljan juoda. Että jotenkin vähän janottaa Mä vitin vettä juoda kahvia, enkä oikein mehua. Otetaan yksi olut. Aamuolueella. Joo, Seppo lähti pois. Nyt voi ottaa tämän vaalea ja pehmeä aura ollut. Piiparaiset vanha suola janottaa. Mä en tiedä, onko sitä tuoretta suolaa olemassakaan. Eli periaatteessa merisuolahan otetaan tuolta meren jälkeen pohjasta tai vuorisuola samalla lailla. Niin periaatteessa sama suola se on, niin se on aina vanhaa, kun sen ottaa. Onko sitä tuoretta suolaa missään, muodostuuko sitä? Kaipa sitä jossain muodostuu. Huomenta Kunnari. Omalla tavalla tuo vanha suola juttukin on aika loppujen peleissä niin se on vähän huvittava juttu. Jos te meinaatte, tai Piiparinen meinaa, jos olet siellä 4-15-vuotiaana jonkun kanssa tyylaillut ja sitten elämä on vienyt mennessään ja niin edespäin, niin
Sitä jos vanhempana rupeaa miettimään, niin ei se suhde sielläkään olisi kestänyt varmaan kovin kauan. Eli se on vähän semmoista ihmisen jotain, en mä tiedä oikein mitä se on, en mä osaa sanoa. Aika vähän sitä mitään nuorisoja juttuja kaipaa, en mä oikeastaan kaipaa. Joo, en oikein tiedä. Olihan se tietysti hienoa, jos kävi töissä, niin sai ostettua vaikka uudet farkut, niin oli omalla tavallaan hienoa, mutta en mä tiedä. Musta tuntuu, Piiparin, että nuoruus on yliarvostettu. En mä kokenut, että koulukaan on mikään mukava laitos. Ja en mä kyllä kaipaa mitään nuoruudesta. En siis yhtään mitään kyllä. Ehkä sitä aikaa sitten nuoruuden jälkeen, kun mä rupesin kuntosalilla käymään, niin se oli kyllä omalla tavalla hieno aikaa. Että jakso pahtaa menemään ja tulosta syntyi, niin se oli kyllä omalla tavallaan kyllä hieno aika. Mutta onhan tämmöinen keski-ikäkin, tai mä nyt olen jo keski-iän ylittänyt kai, mutta onhan tämäkin nyt ihan jees. Tämä on oikeastaan parasta aikaa, mitä voi ihmisellä olla. Nuoruuden virheet on takanapäin ja sitten on tullut tätä keski-iän kypsyyttä jossain asteessa. Mutta ei sillä tavalla, että mä olisin mikään Matti Vanhanen kuitenkaan. Eli omalla tavallaan mä aina ollut vähän semmoinen lapsellinen luonteelta ja se on hyvä. Se tuo elämään vähän syvyyttä jonkin asteesta. Eli mulla on noita tauluprojektit mielessä, että mä nyt mietin vielä, että mikä on se mun väriskaala tässä. Saa nyt nähdä. Mä oon vähän miettinyt sellaiskin, että jos maalaisis tommosia niin kuin haamutauluja, miltä se kuulostaa? Se ei mitään kukkia tai maisemia, mutta tommosia omalla tavalla haamuaiheisia. En tiedä. Vanha ukon käppyrä. No en mä kyllä käppyrässä ole. Mä oon 180 pitkäpiiparinen, ei kai se. Enkä mä kulje kumarassa, niin en mä nyt käppyrä kyllä ole. Mutta vanha pieru on mun mielestä parempi sanottu. Mutta en mä niinku käppyrä ole, että en ole mennyt kasaan ja muuta. Että vähän sama juttu on rauhoittu, 40 pamahtaa ensi kuussa. Niin. Toihan oli toi 40 on se keski-iän niin kuin ylittämisen paikka. Et sähän oot sitten jo pitkälle aikuisiässä. Miltäs kuulostaa, Petteri? Kirja tulee markkinoille. Petteri, aikuinen mies. Miltäs kuulostaisi tämmöinen? Joo, mä muistan kyllä aikoinaan, Piiparinen, kun oli vanhempia miehiä tai naisia, niin niitä miehiä saattiin käppyröissä, koska ne meni sillä tavalla kasaan omalla tavalla. Paljon tehnyt ruumiillista raskasta työtä ja huono ravinto, niin ne kyllä meni kasaan, mutta en mä tiedä meneekö nyt. En mä ainakaan lyhentynyt vielä, mutta heti tiedotan, jos menee alle 180 pituus. Piipariselle 52 ensi kuussa. Sä oot Petri Hourulan kanssa aika sama ikäinen sitten. Muistaakseni hän oli 52 V. Aika lähelle ainakin. Onhan siinäkin Piiparinen matkaa ja taivaalle. Joo. Tulihan sieltä. Onko toi kaljaa? No mikä? Eihän tässä mitään. Mitäs tässä? Onhan tässä, kyllähän tässä.
Joo, kaljahan on Seppo janojuoma, eli mä juon tän yhden kaljan tässä aamulla ja that's it. Kun ei mulla ole enempää, niin en mä juokaan enempää. Eikä mua siis, aika iso kynnys, että mä lähtisin jotain kaljaa hakemaan, en usko siihen. Saatika, että rommia lähtisin hakemaan, en kyllä jaksa uskoa. Mutta mä en ole uskovainen muutenkaan, niin en tiedä sitten. Seppo sanoi oikein. Niin, tänään pitäisi vähän kuntoilla taas, että saan nyt nähdä. Petteri sanoi, aika pahasti ahisti ja Siniselle saa jöpön pystyyn, jos tarve. Ei kai sun iässä tommosia, Petteri. Mun mielestä noin vasta tuo 90 päälle tommosia tarvii miettiä. Ei sun iässä pitäisi kyllä sinistä tarvita. Mutta se tietysti johtuu Elin tavoista muusta. Kuulko sä, että osaispa itsekin ottaa vain yhden? No mikä siinä, kun ei hae? Ei kai sen kummallisempaa. Vaimo tuo kaljaa, en mä usko, että tuo kyllä. En kai kyllä pyytää. Kyllä mä luulen kuule Seppo, että se on tässä tämä oluen juominen tänään, mutta ei näe mikä ennustaja toki ole. Mutta en mä usko, että mitään perjantai-lähetystä jaksan pitää yllä. Oluthan on siis parhaimmillaan tälleen, kun ottaa yhden oluen, niin tää on ihan hyvän makusta ja mielespäin. Rupde 3, en tiedä mitä toi tarkoittaa. Rupde, en tiedä mitä toi tarkoittaa. En osaa tohon termiin sanoa mitään. Oi. Seppo sanoi, että voisi pitkästä aikaa ottaa. Siis tänään taas Seppo ryyppää. Mun mielestä on joka viikonloppu melkein alkoholin vaikutuksen alaisena. Aina kun sä saat tilin, tänäänhän on siis perjantai ja ne, joilla on tilipäivä 15. päivä, niin saavat tänään tilin. Eli se on se vanha laulu, Irvinin laulukin. Perjantaina tilipäivä, niin sitten otetaan. Ja Sepolla on 15. päivä tilipäivä, niin se ottaa sitten. Petteri sanoi, että rupesi närästää ja liikaa syöpi sinisiä. Ohi saatana sun kanssa. Siinä Petteri käy vielä, kun sä et hoida yleiskuntoa ilmeisesti kovinkaan hyvin. Ja otat noita sinisiä, niin sulle käy joku päivä sitten, että sun kunto ei kestä sitä, mitä siniset vaatii, niin sä niin sanotusti, jotkuhan puhuu, että niin jotkut kuolee saappaat jalassa, niin Petsku kuolee mulkku pystyssä. Näin voi se Petteri käydä. Jossain pilajutussa taisi olla jossain sarjakuvapiirroksessa joskus aikoina. Olisiko ollut joku pahkasika tai joku tämän tyylinen. Kyllä siinä on patologi ihmeessä, kun jatkaa ihan sininen ja henki pois ja heppi ojossa, niin kyllä sillä on varmaan patologilla miettimistä.
Petri Täläs nyt on huippukunnossa. Niin vielä. Mä muuten katsoin eilen Clint Eastwoodin elokuvaa, sitä lännen elokuvaa, ja mä katsoin, kun Clint Eastwood liikkuu ja juoksi, niin se vähän se liikkeet on omalla tavalla kuin vanhalla mummolla. Eli ne on omalla tavalla aika hitaat ja harkitut. Niin kuin tietysti Harryssä näitä olette nähneet, niin se liikeradat on aika semmoisia vanhan ihmisen liikeratoja omalla tavallaan. Mulle tulee mieleen. Mutta silti hän on elänyt melkein 100-vuotiaaksi. Eli tämä on mielenkiintoinen juttu tämäkin. Että ei tarvi olla koko ajan semmoinen kädet puuhkassa. Että voi olla niin kuin liikkuu kuin vanha mummo jo nuorena ja siitä huolimatta elää tuonne 100-vuotiaaksi. Vai onko se sitten, että hän ei turhia liikkeitä tie? Katsotaan, minkä ikäinen se muuten on. Öö, 94-vuotias. Puuhommia, viinaa ja saunaa. Tuossa Pete voi käydä niinkin, että jos olet ollut aikoina armeijassa, niin sä oot ottanut sieltä keittiön armeijan resepti, miten sä teet hernesoppaa, niin sekin voi johtua siitä, että nehän laittoi armeijassa jarrua, näin ne väitettiin aikoinaan. Ja olisiko siinä sitten käynyt sillä tavalla, että jos sillä reseptillä on tehnyt, niin sitten voi tarvita sinisiä, en tiedä. Mutta se oli aikoinaan semmoinen kyllä legenda armeijassa, jo silloin kun minä olin, niin että ne laittaa armeijan ruokiin jarrua. En tiedä kyllä. Mä en alkaa kokenut silloin aikoina, että se vaikutti mihinkään, mutta eli kyllä sitä armeijassa viikattiin niin sanotusti. Eli ei ainakaan mulla toiminut ne jarrut, mutta en tiedä toimiko jollain. Toimiko Piiparisella armeijassa jarrut ja Seppo hovimestari, toimiko sulla jarru armeijassa? Ai nykyään laitetaan jallua. Niin, mietipä kun armeijassa, jos sulla on R-vika, sä oot siellä vääpeli, meet keittiöön ja sanoo, että pistäkää jarrua, niin se sanoo, että pistäkää jallua. se voi olla. Petteri, että jumalauta on elävä alikersantti Hietanen. Kumpi teitä on korkeampi, sinä vai Lartsa? Eikö Lartsakin ole kokenut alikersantti, vai oliko se jo kersantti? Pistääkö Lartsa sut ryynäämään vai mitenpäin se meni? Seppo sanoi, että taisi toimia. Ei tullut vänkättyä intis kertaakaan. Elä nyt Seppo, kyllähän se oli joka toinen ilta vähintään melkein. Seppo, sä et siis tiedä edes mitä on viikkaaminen armeijassa, niinkö? Jumalauta Seppo, nyt mä avaran sun mieltä siellä. Jallu maistuu 200 vuotta vanhalle yskän lääkkeelle. Lartsa taisi olla joku spade, mä en tiedä mikä on spade. Eihän se vaikuta varmaan missä joukko-osastossa olla. Natsat vaikuttaa, Petteri. Seppo sanoi, että ei ole tuttu termi Santaan. Kyllä se Seppo on tuttu termi armeijassa. Seppo hovimesti vänkäsit kuitenkin. Kokki, okei. Spade. En ole kuullut spade. Mä kerron Seppo mikä. Oletko se nyt Seppo valmiina siinä ja pistä tuota ääntä kovemmalle, jos olet yleisellä paikalla. Mä kerron sulle mitä on viikkaaminen. Haluatko Seppo tämä kuulla?
Sulle tulee uusi termi tähän nyt sun armeija-aikaan. Sä voit sitten, kun tulee ikää vähän lisää, niin vanhat ukothan kertoo tarinoita, niin sä voit kertoa, oi kyllä me Santahaminassa viikattiin aikoina. Anna palaa vaan. Joo, armeijassa on Petteri Hietanen, tämän nyt ainakin tietää, väkisinkin, niin alikersanttina. Niin armeijassa on semmoinen juttu, kun siellä valot sammutetaan, niin sen jälkeen mennään niin sanotusti peiton alle ja nostetaan polvet ylös. Ja sen jälkeen sitten otetaan talouspaperi ja laitetaan tähän mahan päälle. Ja sitten kun se talouspaperi on siinä mahan päällä, niin sitten Seppo vänkkää sitten siinä. Ja sen jälkeen kun vänkkäys on suoritettu, niin se talouspaperi tällä tavalla laitetaan kasaan, eli viikataan. Eli se on niin kuin armeijassa viikkaamista. Ei se, että laitetaan petivehkeitä kasaan, se on taas toinen juttu, mutta armeijan viikkaaminen tarkoittaa juuri tätä. Käytetyn talouspaperin taidokkaasti koko laittamista. Sähän ymmärrät, Seppo, että kun sä oot armeijassa, niin et sä vois silleen pyyhkästä ja rutista ja tiputtaa lattialle. Silloin kaikki tuvassa tietää, aha, Seppo on siellä vänkännyt nyt. Eli se piti siististi laittaa kasaan ja sitten salakavallisesti työntää roskiin tai vessanpönttöön. Kiitos tärkeästä infosta. Joo, tämmöistä oli viikkaaminen armeijassa. Vitsi, jos Petsku ei tiedä, niin sit mä oon kyllä hämmästynyt. Mut joo, eikä siinä tarvinnut mitään nuorena miehenä armeijassa mitään ulkoisia tämmöisiä hiihokkeita siinä. Sehän onnistui ihan siitä, kun meni pitkälleen vaan. Kuuko sanoi, että napataanko se sitten vierustoverin punkan alle? No niin. No en mä usko oikein. 20-vuotiaat aika ujoja armeijassa, mutta itse kun olin armeijassa, kyllä se oli aika värikästä porukkaa. Siellä oli esimerkiksi, silloin kun mä olin Vaasassa armeijassa, niin siellä oli stadista yksi heppu, niin silloin oli tämmöiset niin sanotut pornokortit, mitä se aina esitteli siellä välillä ja niin edespäin. Niin näytteli kuvia tuolla armeijassa, että silloin oli mukana pornokortit tuolla armeijassa. Aika hauska juttu sekin. Silloin niitä vielä oli semmoisia. En tiedä nykypäivänä onko niitä edes. Pinkka kuntoon tai lomat palaa. Voi, kyllä me ollaan siis me eletään eri elämää, tämmöinen vanhempi papparainen ja sitten nuoremmat. Että silloin se aika oli erilaista ja ei siinä kun mietittiin mitään pientä kiusantekoa, vaan siinä oli se itse asia se tärkein ja se oli aika selkeä juttu. Sen takia siitä puhuttiin viikkaamisesta. Armeijassa kului talouspaperia aika paljon, vaikka ei kukaan pessyt käsiään siellä. Mutta ei kai tuossa mitään, ihan luonnollistahan toi on, ei se, mä en tiedä, olisiko siinä mitään hävettävää, en mä oikein usko, en mä ainakaan näe tai koe näin. Sanotaanko näin, että ehkä se 20-vuotiaana sitten, jos siihen olisi joku alikersantti tullut pistää valot päälle, niin olisi ehkä nolo ollut, mutta ei nykypäivänä sillä nyt olisi enää mitään merkitystä. Silloin se olisi ehkä ollut sellainen hetkellinen nolouden tunne. Koska siihen aikaan oli vähän semmoinen juttu, että ei näistä asioista oikeastaan puhuttu yleisesti, monestakaan asiasta. Eli tämmöisissä perusbiologiaan liittyvissä jutuissa oli semmoinen niin kuin vaikenemisen muuri aikoina. Että onhan maailma siitä muuttunut kyllä. Mutta samat asiat ne kuitenkin ihmisillä oli silloinkin ja on edelleenkin. Että eihän meitä muuten olisi ollenkaan täällä, jos olisi jonkunnäköistä hommaa harrastettu.
Petteri, se trunkkaamisen määrä on uskomatonta intti-aikoina. niin, niin, eristäminen tekee kai sen. Ja armeijassa sai hyvää ruokaa ja liikuntaa. Sekin voi, Petteri, vaikuttaa. Eli aamusta sinne pihalle lenkkeily ja sitten aamupalat ja niin edespäin, niin sekin voi vaikuttaa. Eli siellä on siis armeijahan on siis hyvä kuntoleiri loppupeleissä, kun miettii. Vaikka mulla se armeija nyt menikin vähän huonosti sit loppupeleissä, mutta omalla tavallaan se oli omanlaisensa, että se on myöskin näin. Epäilen vähän, että no joo, en mä sitä sano, en mä viittisi. Ydinaseita Venäjän armeijassa ei tehdä muuta kuin vänkätä, siksi sotamenestys oli niin huono. En mä usko, että se huonontaa sotamenestystä kyllä. En mä siihen usko kyllä. Se ei nyt oikein mene kyllä. Joo. Oli siellä kyllä hyviä persoonia silloin. Oikeastaan se oli armeijan periaatteessa hauskaa aikaa. Siellä oli kyllä hyviä persoonia. Nykypäivänä nämä on niin tasapäisiä nämä ihmiset aika monet. Jos sitten se erotut vähän massasta, niin sittenhän sä et pääse edes armeijaan. Mutta entisaikaa siellä oli kyllä hyvä porukka. Veti jos murfipuku päälle ja 6 lenkillä, niin saatana, nyt ei kyllä pysty. Ei pystys kyllä. Saatana sinne voimistelemaan aamusta. Mä nauratti silloin armeijassa aikoinaan semmoinenkin juttu, että siellä oli semmoinen vähän persoonallisemmin henkilö, se oli Alokas Mäki. Ja silloin oli niin kuin, toi kaappi, kun oli armeijassa, niin se oli täynnä näitä punk-rokkareiden kuvia. Sen kaappi, niin kuin armeijan kaappi sisältä, se liimaili niitä sinne. Ja sitten se piti korvarengasta. Ja sitten kapteeni kutsui siinä puhutteluun, että Alokas Mäki, miksi te pidätte korvarengasta? Niin tämä Alokas Mäki vastasi, herra kapteeni, olen punk-rokkari. Eli aika sekin oli aika hauska juttu. Rangaistuksen hän toki sai, niin kuin armeijassa oli entistä aina rangaista joka asiasta, mutta aika hienosti siis, mua huvitti se tilanne kyllä. Siihen aikaan se armeija oli niin jäykkää touhu, se oli oikeasti niin jäykkää touhu kyllä, että ei jumalauta. Herra kapteeni, olen punk-rokkari. Se oli sitä 70-luvun, kun punkki tuli oikeastaan Suomeen. No. Noin kohta on sivistyneesti yksi tölkki otettu olutta ja se on that's it. Ei kai siinä sen kummallisempaa. Kyllä mä sitä mieltä on kuitenkin, vaikkei mulla meni ihan putkeen toi armeija, niin sanon kuitenkin, että kyllä se on niin kuin hyvä laitos. Ja nyt tietysti naiset tullut armeijaan ja mä omalla tavallaan sitä mietin kyllä, että onko se hyvä vai huono asia, mutta kyllä mä oon kallistunut silleen, että ei kai siitä isompaa haittaa kuitenkaan. Vaikka toki siellä voi, Petteri, käydä nyt niin armeijassa, että siellä ei joudu vänkkäämään, kun sinne tulee naisia myöskin, että siellä voi tapahtua myöskin näitä juttuja, mutta kai se ihmiselämään kuuluu, että onhan entisaikoina oltu heinäpellolla ja ties missä. Eli tuskin se isoin ongelma armeijassa kuitenkaan on.
Mutta sitten, joo, en tiedä sitten noin vaatteiden sopivuus, kun mä itse olin armeijassa, ne ei sopinut oikeastaan ikinä, mutta naisethan on vaativampia varmaan siitä, miten vaatteet istuu. Vai onko ne armeijaan menevät naiset? Kukas muuten katsojista, onko tämä ketään naista, joka on käynyt armeijaan? Voi olla, tai jälkilähetyksessä, niin voi kyllä ilmoittautua, jos on käynyt armeijaan. – 12 yläpeukkua. Seppo, kai sä nyt laitoit yläpeukun, kun tässä on vain yksi olut otettu. Tai on se nyt aika hyvin kuitenkin 50 kattoja, mitä täällä on. 46. Onhan se 12 yläpeukkuu ihan hyvin. Sehän on 30% nämä äkkipäät kansakoulumatikka. Tai ei se ole matikkaa kansakoulussa, on laskento. Sepposelta en mä vie. No niin. Seppo laittaa yläpeukun, kun lähetys loppuu. Ei se mitään, Seppo, en tuomitse tietenkään, että sehän on jokaisen oma asia. Katsotaan muuten, mikä Suomi-elokuva tänään tulee. Onko taas semmoinen vaihe Suomi-elokuvissa, että ei oikein semmoista mitäs päivätään 14. Ei tosta. Perjantai 14.2. syyllisiäkin. Melodraamalehtorista, joka rakkaussuhde myyjättären herättää pikkukaupun painoksen. Eino Kaipainen, Henny, Mannius, Joel Rinne ja Yrjö Tuominen vuodelta 1938. Sepposen kuri oli varmaan kovempaa ennen Intissä, mutta nykyinen harhaluulo, että nykyään Intti on pullamessa hommaa, mikä kunnon suhteen tulee. Juu, ei se varmaan nykypäivänäkään ole, mutta entisaikaan se oli vähän semmoista turhanpäiväistä nipottamista entisaikaa. Että en tiedä, onko se kurihan on kuri, mutta se oli omalla tavallaan semmoista vähän niin kuin turhanpäiväistä nipottamista monesta asiasta. Nykyään tehtävät vaatii laajemman osalta joukkoa kuntoa kuin ennen. Petteri sanoi, että jo Fajan kanssa on ollut samoin aikaan kuin Ukko. Kuulemma ollut ihan eri meininki. 2005-2000 kiva oli, aika kultaa. Joo, mä olin 77. 1977 oli armeijassa. Tai astuin armeijan harmaisiin Vaasan rannikkopatteristoon. Hyviä muistoja, huonoja, mutta kokonaisuus kuitenkin, että kyllä se oli ihan hyvä kokemus elämässä. Ei sitä voisi oikein poiskaan antaa. Näin mä sanoisin kyllä. Et omalla tavalla nuo negatiivisetkin kokemukset jälkikäteen on ihan ok. Eikö se ole mielenkiintoista? Muistot kultautuu, tai niin sanotusti, mutta mä koen itse, että se on elämää ja elämän kokemuksia, että eipä siinä sen kumman. Mutta tiedätkö Petteri Hietanen, mä en tiedä nykypäivänä, Seppohan on käynyt varmaan myöhemmin armeijan, niin yksi mikä ärsytti armeijassa suunnattomasti, oli siellä yksi asia, mitä mä en nykypäivänäkään pois. Miettikää, kysytään teiltä katsojat, mitä mä en entisaika armeijassa, mitä mä en sietänyt ja se oli epämiellyttävää, mikä se olisi ollut? Miettikääpä sitä. Arvatkaapa, mikä se olisi voinut olla meikäläiselle, mikä oli erittäin epämiellyttävää. Ja en tiedä, onko nykypäivänä enää semmoista, mutta siihen aikaan se oli erittäin epämiellyttävää. Motivaatiomonttu, ei ollut motivaatiomonttu.
Se ei sinänsä liity itse armeijan niin kuin, tähän niin kuin, omalla tavallaan se ei liity niin kuin armeijan palvelukseen, vaan se oli tämmöinen juttu, mitä jokainen joutui suorittamaan ja oli erittäin epämiellyttävä. Eli siitä jäi kyllä huonot muistot. Mutta kai se on semmoista sitten, kun tehdään tuolla tavalla asiat, niin siinä on se, otetaan se mukavuusalueelta, poistetaan henkilö, niin se joutuu sitten, en tiedä, oudolta se tuntui kyllä. En tiedä nykypäivänä, olikohan Petteri aikana enää tämmöistä, en osaa sanoa, mutta meikällä se aikaa oli ja oli se kyllä epämiellyttävää. Ja jos tiedätte vielä armeijan aikoinaan tiukat aikataulut ja muut, niin voi helvetti se. Sitä asiaa en kaipaa armeijasta, mutta miettikää, tässä on avaruus, mikä se toinen asia voi olla. Timelessihan se heti tietäisi, mutta Timeless ei täällä nykyisin enää olla tällä kanavalla. Hän on ilmeisesti mennyt rappiopuolelle ja ei käsiin mitään. Jokainen valitsee, missä kanavalla on, ei siinä, en tuomitse tietenkin. Että sä kyllä armeija tekee aikuiseksi, en tarkoita, että käymättömät olisi pellejä. En mä osaa tohon kyllä sanoa, että ei musta tehnyt kyllä aikuista. Että ehkä musta tuli monessa asiassa kriittisempi armeijan jälkeen. Ei se mulla ainakaan, en mä koe ainakaan, että teki aikuiseksi. Mun mielestä oli niin lapsellista touhua tuo armeija, monet osin, mutta mä kävin sitä aikaa, kun siellä oli se kuri, oli ihan naurettavaa, että nipotettiin joka hemmetin asiasta, niin ei se kyllä, se ei luo uskottavuutta, eikä mitään muutakaan. Seppo sanoi, että ei tehnyt itsekään aikuista tai ainakaan miestä, ei minustakaan kyllä. Ei se siihen mulla ainakaan vaikuttanut. Päinvastoin mä koen, että armeija oli loppupeleissä aika lapsellinen paikka moneltakin osin. Vaikka hyvä tarkoitus siellä varmaan on ja se toimii jossain määrissä, mutta itse en kokenut kyllä, että se olisi. Ei siellä miehiä tehdä, siellä tehdään lampaita. Näin se mun mielestä menee. Ja armeija tarvitsee lampaita. En mä usko, että nämä meidän päättäjät lähtee sotimaan kansan puolesta, että kyllä sinne menee nämä armeijan lampaat niin sanotusti. Ja mä en tarkoita sitä, että he ovat taistelukentän lampaita, mutta se kuri ja tämmöinen muu, niin sehän tekee sen, että ihminen alistuu sitten jossain kohtaa. Rokka oli toista maata. Että runnari, olisiko auktoriteettiongelma? Kyllä se varmaan pitää paikkaansa sekin, Petteri Hietanen. Tämä myönnetään. Seppo, sä oot toisen kertaan samaa mieltä runnarikas, lampaita siellä tehdään. Ja niin pitääkin tehdä. Oho. Me ollaan Seppo nyt vähän turhaa usein samaa mieltä, että kumpihan tässä on nyt tullut lampaaksi sitten meistä kahdesta. Mutta joo, mä nyt kerron, kun te ette millään arvaa. Huomaa, että te ette ole samanlaisissa oloissa ollut, niin ettehän te voi sitä arvaa. Mun mielestä ikävin puoli tuo armeijassa oli niin sanottu miesten vessa, oli joukkovessa. Eli vessanpöntöt oli niin kuin vierekkäin ja sitten siinä käytiin samaan aikaan paskomassa siinä. Istuit siinä pöntöllä ja katsot, kun naapuri irvisti siihen vieressä ja toiseen puolella tuli löysää kakkaa ja kauhea paskan haju. Ja se oli niin epämiellyttävää kyllä kuin ikinä voi olla. Eli olikohan siinä nyt 10 henkeä mahtui. Ja sitten oli vielä naamat vastakkain, eli olikohan siinä 10 vai 12 henkeä mahtui paskua samaan aikaan. Ja siinä istuttiin niin kuin vierekkäin naamat vastakkain ja kauhea paskankärry, niin se oli kyllä epämiellyttävää, että siinä oli vaikea saada mitään tuotosta tulemaankaan. Eli se oli kyllä armeija yksi, se oli myös varmaan joku tämmöinen kuriin liittynyt kasvatussysteemi, mutta ei se kyllä aikuiseksi siinä kasvattanut millään tavalla. Joo, se oli kyllä inhottava. Seppo, sä oot itsellään minkälaista ongelmaa, nautin intistä alusta loppuun, mutta siinä vaan piti ymmärtää se, että mitä sä kaikella kyykytyksellä, kurilla ja odottelulla haetaan.
Joo, toi vessajuttukin on semmoinen, että siinä ei ole yksityisyyttä, että siihen vietiin niin kuin ihmiset yksityisyys. Ja sama tietysti kusilaari oli siinä ja sitten pöntöt vierekkäin ja vastakkain, niin oli se kyllä, se oli nöyryyttävää mun mielestä. Mutta sitä kai siinä haettiinkin. Oliko teidän aika armeijassa samalla lailla, että istuttiin vierekkäin pöntöllä ja vastakkain toisiin? Oliko teillä samanlaista armeijassa? Vettä, että jokainen sotilas on lammaskaisen, kaikki tätä päättää istuu nahkatuolissa. Näin se on ihan selkeä. Mutta Petteri Hietanen on kuitenkin alikersantti itsensä ylentänyt, niin oletko jotain tässä kuitenkin pitänyt hyvänä tässä armeijan touhussa? Seppo sanoi, että kyllä meillä oli ihan omat WC. Joo, pullamössöarmeija. Joo, perkelekö olisi siihen aikaan ollut tätä kameraa kuvaamista sillä tavalla kuin nykypäivä. Petäseltä ei ollut ovia. Okei, siellä on ollut ovet puuttunut, mutta oliko vastakkain istuttiin? Tuollahan siis Vaasassa oli pöntöt vierekkäin ja vastakkain istuttiin, eli se on niin kuin hyvin avointa touhua siellä. Se on loppujen aika tyhmän näköistä, kun sä istut vessalla sitten siinä teet tarpeitasi vastapäätä istuu toinen, joka irvistelee siinä ja kyttää sua samalla, niin kyllä oikeasti kyllä se oli inhottavaa mun mielestä. Pete sanoi, että mut pakotettiin auki. Ai oikein pakotettiin. Myönnät vaan Petsku, että sä oot ollut siellä semmoinen innokas alokas ja sotilas, mikä on juossut joka paikkaan kun pyydetty ja tehnyt vähän ylimääräistäkin ja niin edespäin. Myönnät vaan Pete tän, niin päästään eteenpäin. Mun mielestä armeijassa oli paljon semmoista paskajuttuja, kun armeijassa siis oli semmoinen kysely sitten, että mihin sä haluat niin jatkaa tässä tätä hommaa. Ja alikersantit halusi olla ilkeitä, niin ne olisi halunnut mut laittaa jonnekin niin sammakkomieskoulutukseen, mikä olisi ollut pitempi aika armeijassa. Tai joku tämmöinen, mä en muista mikä se nyt oli. Niin mä nyt sanoin sitten, että mä en osaa uida, niin mä pelastuin tämmöiseen linjaan menemisestä ja niin edespäin, mutta paljon siellä on tämmöistä turhaa paskaakin, että omalla tavallaan nuo alikessut teki kiusaa määrätyille henkilöille. Eli se olisi jatkunut sitten, olisi ollut 12 kuukautta, olisi ollut toi koulutus kautta, muutenhan se oli se 9 vaan. Joo, toikin jäi mieleen kyllä, että siinä oli joku sellainen hakujuttu, että piti johonkin hakea ja sitten mä en hakenut oikein mihinkään, koska mä ajattelin, että kyllä tämä riittää tämä, kun tämän saataisiin käytyä, mutta alikersantit yritti patistaa mua hakea jonkin helvetin sammakkomieskurssille tai joku tämmöinen se oli. Ja mä sanoin sitten, valehtelin, että en osaa uida, niin mä selvisin siitä. Mutta tämmöisiä oli paljon tuolla armeijassa, semmoista niin turhanpäiväistä kyykyttämistä ja kiusantekoa. Alikersantit harrasti myöskin sitä aika paljon. Petteri tietää, kun on alikersantti. Joo, ylikersantti oli ihan täys mulkku, mutta Vääpeli oli sentään asia. Kapteeni oli taas semmoinen nipottaja, vähän tuommoinen niin kuin Suomi-elokuvissa on semmoinen. Ja oli siellä kyllä hyvinkin alikessuja, en mä sitä sano. Jotkut oli ihan slungeet porukkaa, että ei siinä mitään.
Mutta oli siellä sitten semmoisia, jotka halusi ylentyä eteenpäin, ne yritti päteä koko ajan. Mutta kyllä mä sanoisin nuorille, en mä usko, että tämä nuori mun lähetyksessä on, mutta kyllä armeija kannattaa käydä, jos sinne pääsee. Että on siinä omia hyvinkin piirteitä. No varsinkin jos jälkikäteen ajattelen, niin tämä aamukuntoilut ja ruokailut ja sitten kaikki, siellähän pystyy kaiken näköistä myöskin sitten opiskelemaan ja harrastaa, että kyllä armeija on siis hyvä asia nuorelle ihmiselle. Et suosittelen armeijaa, vaikka itsellä oli huonoja kokemuksia paljonkin, mutta itse kyllä suosittelen, että kannattaa mennä armeijaan. Näin mä sanoisin kyllä. Petra, en myönnä, faija on korkealla, olisi tullut satikoita, jos olisi tullut nyybinä, oli muuten lepponen AK. Okei, hyvä Petteri. Ai se oli niin kuin faijan jäljissä kuljit, niin se oli hankalaa. Joo. Mun mielestä toi armeijassa niin kiusan teko alkoi jo siinä vaiheessa, kun mä olin siis Vantaalla asuin ja kävin tuolla Hiekkaharjun ammattikoululla haastattelussa armeijaan, niin ne pisti mut Vaasaan armeijaan, mikä oli hyvin hankala mulle, koska sen jälkeen mä muutin vielä tuonne Tuusulaan, mistä kulkuyhteydet oli tosi huonot. Niin se oli yksi, mikä pilasi oikeastaan aika paljon jo siinä mun armeijan jutussa, koska tuo matkahan oli ihan järjetön tonne Tuusulasta. Ensin menet bussilla Helsinkiin ja sieltä junalla Vaasaan. Ja sitten piti vielä itse maksaa nämä litterat. Jotain litteroita sai kyllä armeijan puolelta, mutta ei se korvannut koko matkaa. Niin se oli kyllä ihan perseestä. Eli periaatteessa mun armeija lähti niin kuin huonoon suuntaan jo siitä, kun Vantaalla asui ja siitä Tuusulaan ja pistetään nytkin Vaasaan armeijaan, niin ihan vituiksi se meni kyllä. Mä hain kyllä Santahaminaa ja mitähän näitä nyt oli silloin, mutta Vaasaan ne laittoi, mutta se oli huono. Seppo sanoi, että tänään valapäivä, Santiksen porukka hienosti Senaatin torilla. Koskahan viimeksi, siitä on varmaan aikaa. En tiedä kyllä, joo. Mutta joo, on siellä armeijassa hyvinkin tyyppejä, jotka osaa niin vähän psykologiaa ja semmoinen tyhjänpäiväinen niuhoitus on aika tyrhaa, koska parhaiten sotilaasta ja armeijassa irti porukasta, kun osaa vähän luova olla ja ottaa huomioon yksilölliset jutut ja en tiedä nykyarmeija, miten siellä on. En tiedä. Pitäisikö käydä tutustumassa, Seppo, joskus nykyarmeijaan? Pääsisiköhän sinne katsomaan, jos pyytäisi? Mutta en mä tiedä kiinnostaakseni paljon. No joo. Kunhan tässä höpöttelen tyhjän päästä paskaa. Älkää näistä jutuista välittänyt. Tässä ei, Seppohan tietää jo, että täällä ei ole mitään järkeä näissä jutuissa eikä mitään asiaakaan. Tämä on tämmöistä tyhjän päivästä lässyttämistä vaan. Ja se kuuluu elämään. Omalla tavalla kun miettii aikoinaan, kun mä olin itsekin nuorempana tuppisuu, niin sitten kun mä olen oppinut tämän small talkingin, niin tämä on paljon kivempaa höpöttää niitä näitä sen enemmän miettimättä. Eikä halua ketään haukkua eikä musta maalata, vaan huumori toki on väliin semmoinen hankala juttu. Petteri sanoi, että siis tuollakin oli vittumaisia AK-tyyppi omasta saapumiserästä Parolassa. Sä oot päässyt aika lähelle kuitenkin asumispaikkaan. Seppo sanoi, että olisi tekemistä käydä Santiksen sotkussa vedestämässä muista. No Seppo, ei ne hillomunkit ole enää samanlaisia. Entisaikaanhan noissa kanttiineissa hillomunkit tehtiin siellä takana ja muuta, mutta nythän ne tulee leipomo tuonne. Varmaan Fatseri tuo Santahaminaan munkit, epäilisin näin. Eli joskus hyvin aikoina niin näissä sotkuissa oli ne itse teki nämä, käänsi pienillä käsillään nämä munkkipossut ja paistavat itse, mutta eihän sitä enää tapahdu. Esimerkiksi tuossa Hyrylässä oli joskus hyvät munkkipossut, mutta jos sinne sitten muutama vuosi jälkeen meni, niin eihän siellä haise edes enää se tuoda puru. 5 munkkia ja koopperin testi siihen päälle. Et kyllä se on muuttunut siitä noin
sotkut. Et entisaikaan ne teki siellä sotkussa ne munkkipossut pääsi. Mutta niin Fatseri taitaa sinne Santahaminaan tuoda. Epäilen vahvasti. Tai sitten tulee raakapakasteina ja siitä sitten lämmitellään. Aika on muuttunut siltä osin. Sodankylssä oli helvetin hyvät pizzat. Joo, tässä me nähdään, Kuuko, miten eri aikana sä oot ollut. Et siihen aikaan, kun minä olin armeijassa, niin ei mitään pizzoja kyllä ollut. Se oli perunaa ja läskisossia ja niin edespäin. Illalla sai sitten kahvia ja teetä. Tai siis teetä ja voikkoleipää. Petteri ei itse nähnyt tarvetta, Vittu oli hyvä henki, tärkeä asia. Joo, se on muuttunut. Ei silloin, kun mä olin armeijassa, kyllä pizzoista puhuttukaan yhtään mitään. Kuuko eihän niitä voinut olla, kun et keksitty vielä. Muistaakseni kyllä Suomeen tuli pizza jo 60-luvulla, Kuuko. Käyt Kuuko Fajalta kysyä, että milloin pizza tuli Suomeen. Mun mielestä se tuli jo 60-luvulla. Että kyllä 70-luvun pizzaa Suomessa oli, mutta sitä ei kyllä armeijassa tarjottu. Armeijassa tarjottiin kanaviilokkia, makkarakastiketta, jauhelihakastiketta. Mitähän siellä vielä oli? Jotain sitten keittoja, makkarakeittoa, kalakeittoa. Mutta joo, pääosin se oli sitä perunaa ja siihen sitten jotain muuta. Ei se oli sitä aikaa. Et mullahan siis armeijassa mä kasvoin 10 senttiä pituutta, kun sai kunnolla ruokaa. Tämä on ihan fakta kyllä. Eli mulle kävi sama kuin Vesa-Matti Loirille, eli armeijassa kasvoi pituutta. Ja olihan se Vesa-Matti Loirinkin semmoinen kuikkelo, jos muistatte Pojat -elokuvassa, niin hänkin sai sitten armeijassa, kun ruokaa rupesi saamaan ja se oli säännöllistä, niin pituutta kasvoi. Varmaan nakkaisi kenttää, jos olisi hengissä vielä. Niin, sekin vielä. Joo, armeijan ruuat. Olen itse ollut siellä perunat ja se oli kyllä tylsää puuhaa. Tai oikeastaan se kävi aika paljon ranteisiin niin. Sanotaanko Sepolle tässä, jos perunateatterissa olisi joku armas peruna, että sen jälkeen ei kyllä viittinyt viikata sen jälkeen. Että siinä jollain tavalla se viikkausinto kyllä haittui tuolla perunateatterissa. Napalmipataa, vettä se hyisaa. Joo, kyllä nuo mettäsolemisetkin oli ihan helvetti. Kylmää oli ja sitten yleensä niissä oli aina jotain hemmetin hernesoppaa. Kun oli mettästeltassa, niin yleensä se oli aina sitä helvetin hernesoppaa. Ja toisaalta hernesoppa on ihan ok, mutta ei se nyt vaan ei tunnu hyvältä tuo. No toki se sitten lämmitti kuuma soppa, mutta joo. Mitenhän noin nykypäivän nuoret menee armeijassa niin mettäleirille? Onko niillä pajamaja mukana vai onko se joku kiinteä paikka, missä on sisävessa? En tiedä kyllä. Mä en kyllä suoraan sanoen muista, mitä oli tuolla Vaasassa mettässä, niin se vessa-asiointi mulla on täysin kadonnut muistista. Ja se voi johtua siitä, että se oli varmaan aika raumaattisessa kylmässä mettässä käydä pynnäämässä. Mulla ei ole mitään oikein muistikuvaa siitä. Mutta sen mä muistan, että hernekeittoa siellä melkein aina oli. Saattoi olla joskus jotain lihasoppaa, mutta pääosin hernesoppa. Sepä kiurut sinne väsättiin. Siis tarkoitatko se, että kuirut väsättiin?
En mä tiedä mikä on kiuru. Nimitys on eri. Kiurut sinne väliin. Tarkoitatko se jotain virityksiä? Joo, se vähän riippuu varmaan missä on noin mettäkeikat. Ei siellä joka paikassa voi kyllä käydä ynnäämässäkään. Että nykypäin luonnonsuojeluhan siihen jo puuttu sitten. Katsotaan muuten miten iltapäivässä on Iltalehden sanomista. Joo, ensimmäisenä Ukrainan kohtalohetki huipentuu Münchenissä. Onko kotikuntasi verohelvetti? Marika 20 halusi itsestään selvästi vanhemmana aviomiehen. Kuuko, hei, kuunteles tota. Joo. Varo tätä perjantaina. No mitähän pitäisi varoa? Joo. Se otetaan Ukraina ja Trumpiin nämä uutiset. Poliisioperaatio Itäkeskuksen moskeijassa. Okei. Joo. Pettersöt oli tuossa 2 vuotta sitten kertaa, mutta istuttiin kassoilla ja katsottiin lämpökamera, kun osat ryynäs mettässä. Onko toikaan sitten hyvää kertausharjoitusta? En tiedä. Musta tuntuu kyllä vähän, että siellä mennään vaan kertausharjoitus, että saa lappuun ruksi, että on käyty kertaamassa. Ei kuulosta ainakaan kovin sotilaalliselta toi. Suomessa on, niin kuin puhutaan, että Suomessa on melkein 900 000 tai 900 000 reservissä porukkaa, mutta kuinka paljon siellä oikeasti on sitten taistelukelpoista porukkaa, niin kyllä se määrä on varmaan aika pieni kuitenkin. Eli jos miettii, jos kertausharjoituksessa jos tommosia on, niin kyllä tosta ei paljon viisastu loppupeleissä. Se on vähän liioittelu se 900 000, että kuinka paljon siellä on sitten näitä vielä mieskuntoisia niin sanotusti. En tiedä kyllä.
Joo, perjantai olisi kohta 10 kello ja tästä täytyisi miettiä, mitä syö. Mä en ole tänään muuta juonut kuin 2 kuppia kahvia ja yhden oluen. Et siinä on mun ruokailut tänään. Ei varmaan ole sillä tavalla optimaalinen aamuruokailut, mutta tällä mennään tänään. Et jos kohta mä keksin tuossa, mitä mä söisin. Toki mä tein eilen kalasoppaa, että sehän voisi mennä kyllä aika hyvin tässä. Että siinä oli se pointti varmaan testata RK:hon tulevia tähtäimiä. Luulisi, Petteri, että nykypäivänä niin tuo armeijassa niin opetetaan enemmän dronen käyttöä. Sehän on tulevaisuuden sotimissa. Että Petteri istuu siellä tuvassa ja juo kahvia ja ohjailee dronella vaan, että minne päin mennään. Että sehän on tulevaisuutta. Joko Seppo laittoi yläpeukuun. Jumalan lähetys on mennyt jo tunti 56 minuuttia, niin joko on Seppo heltynyt yläpeukkuun. Vai oliko se niin, että laitat taas sitten, kun lähetys loppuu? Jos laitat. Painosanalla jos laitat. Joo. Muistakaa nyt Premier Fantasy vaihdot ja muut, että tänään pelaat Chelsea muistaakseni. Onko se Brighton Chelsea tänään ottelua? Sittenhän se taas lukittautuu toi vaihtosysteemi. Seppo ei laita yläpeukkuja alle 3 tunnin lähetyksen. Jumalaut mikään nipottaja säkin oot. Pitäisikö mun lämmittää tuota kalasoppaa? Hyvää ystävänpäivää Karvassi. Mä voisin oikeastaan lämmittää ton kalasopan sitten tässä, mutta en mä tiedä jaksas mä kitkuttaa tässä 3 tuntia. Joo, kalasoppaa lämmitetään vähän. Mikä takia mä muuten aina sanon vähän? Onko se vähän, jos sopiva määrä lämmitetään? Sitten mulla ei ole kauhaa. Jälleen kerran helpottaa tätä. Täällä olisi kauhaa, se täytyy vaan huuhtaa. Onko Karvassi autopesussa ystävänpäivätarjousta tänään? Nyt on kyllä kalat aika syökyttää.
Hyvä ystävä kaiken. Mua heidän aamulla jo soipele kyttämässä nousi. Olen velishommissa amerikkalaisissa. Suorauha kuluttajamies. Mutta eikö se Seppo nykyisin ole kuluttaja-asiahenkilö? Vai nyt se kiehuu äkkiä tuo kyllä pöre. Kuluttaja-asiahenkilö. Onko lohikeitto? Ei jotain tai siis kirjalohikeitto. Eikö kirjalla, eikö seikeitto? Tämmöistä vaatimatonta kirjalohisoppaa eilen tein pienillä kätösillä tämän. En mä kyllä tiedä, onko mun pienet kätöset, niin, jos miettii, kun hanskoi menee hakemaan 12 on minimikoko meikäläisellä, että eikä mun niin pienet kädet sitten ole kuitenkaan. Morjesta ja huomenta ja päivää ja 2 maaria päivää. Onhan se ruokaa se seikkailakin. On kai joo. Piiparinen sanoi käppyrän, en mä tiedä miten se sitten ottaa. Eli miten se mitataan? Kyllä mä oon 180 pitkä ja sitten hanskakoko on yli plus 12. Kenkä on 4445 on kenkä ja mitäs tuossa vielä? Mahan ympärystä en ole vähänkään mitannut, ei oikein tarvetta ole. Sormuskoko on 14, eli periaatteessa tuohon pitäisi olla 15 tuohon ison toisen sormun. Temusta vähän huonosti löytyy näitä isompia sormuksia. Sama näiden ranneketjujen, nämä on aika tiukkoja. Kaulaketjujen kanssa vähän sama. Jos haluaa semmoista vähän paremman näköistä. Niin. No joo, kyllä sieltä kaulaketjuja löytyy.
Kyllä kai tämä menee siis hyvin sanottu, niin paremman puutteesta tämäkin sopii. Apese osti puidosta lyhytvartiset talvisaappaat, maksoi 16 €. Okei, ei paha hinta. Mä mietin tuossa, että mun täytyy Temusta katsoa pitkiä kalsareita testiin, koska tämä Merinovilla, mitä kaupassa on, niin mulla on usko loppunut Merinovillaan. Eli mä muistan joskus aikoinaan Merinovilla oli erittäin lämpimiä tuotteita, mutta musta tuntuu, että ne on ihan sama keinokuitu kuin täällä Kiinassakin. Eli en tiedä kuinka monta prosenttia niissä on sitä Merinovillaa. Merinohan on siis lammas, mikä on tuolla, niin mä epäilen kyllä vähän, että taas meitä höynäytetään. Kiinasta nekin tulee, vaikka Suomessa muka valmistetaan. Hyvä kaikessa on, mitä meille myydään, niin meitä kusetetaan jollain tavalla. Se on kyllä outo juttu. Sanoppa Seppo, missä asiassa meitä ei kuseteta, kun jotain ostetaan? Ai Seppo, sä autokaupoilla ei kuseteta. Ai saatan. Uuden tyynyn osti Tyskän 14,50 myös tyynyn päälle ja maksoi 4 € tarjouksessa. Mitkä se oli pesuohjeet, oliko 40 vai 60? Ai 60 astetta, no se on hyvä, niin se peseekin sitten kunnolla. Tuo 40 on vähän liian vähän kyllä, että saisi puhtaaksi. Menihän siinä yksi tippa rinnuksille. Pitäisikö niin Seppo tässä iässä saada jo veronmaksajien piikkiin ruokalappu, kun menee aina rinnukselle, kun syö? Alikat sanoi, että Hietanen, niin aika onnettoinen esiintyminen Leijonilla. Ossi sanoi, että tänään pitää pukea takki, -8 ulkona. Seppo sanoi, että kannattaa ottaa paita pois, kun syö. Ei mä viitti, kun mulla on lähetys menossa. Että kyllä mä sen verran säälin Seppo suakin, että en mä ota paitaa pois julkisessa lähetyksessä. Mä oon omalla tavalla miettinyt, Seppo, sitä, kun jotkut on kotioloissa ilman paitaa ja ilman
pitkiä housuja, niin miettii, kuitenkin me ihmiset hikoillaan aika paljon ja muuten, niin kuinka tahnassa noi sohvat ja muut, jos ilman paitaa olla möllötellään, niin mä pidän kyllä itse aina paitaa, vaikka nyt erikoisen paljon hikoilen, mutta aika paljon aina pidän paitaa ja housuja melkein aina. Etelässä en ehkä aina pidä, mutta no kyllä mä sielläkin aika hyvin pidän, jos ei ole liian kuuma. Mutta kuitenkin näin kotiolossa, niin kyllä mä pidän paidan ja housut jalassa ja sukatkin aika useasti. Vaikka tuohon sohvaan on vaihtopäälliset, että voi pestä, mutta siitä huolimatta se helpottaa sitä siivousta. Monet on sellaisia sohvia, missä ei ole vaihtopäällisiä, niin kyllä joskus jotkut sohvat on aika tahnassa, kun siellä istutaan ja maataan ilman paitoja ja päällysvaatteita. Mutta jokainen tavallaan, toki tuomitse, mutta tämä on näitä mun juttuja vaan, että ei paitaa oteta pois, jos se hetkellisesti joskus lipsaa. Seppo sanoo, että kannattaa ottaa paita pois, kun syö. Niin, no en mä tiedä. Onko sulla Seppo paita pois aina, kun sä syöt? Onko sulla semmoista monta hyvää lypsävän päivää? Miten se lypsävä? Onko tuo LY vieressä? No ei ole kyllä. Seppo sanoo, että mulla ei mitään tipu rinnuksellekaan, niin ei tarvitse. Tai Sippo, sä et vaan huomaa sitä, että sekin voi olla. Sitä ei voi tietää. Mutta kyllä se Seppo tälleen, kun lähetystä tässä pidät ja sama syöt keittoon, niin kyllä se aina pieni riski on, että vähän luiskahtaa. No ei yleisesti ottaen ei kyllä luiskahda, mutta onhan meillä siis paljon ruokapaikoissa, monet laittaa sen liinan, jos joku valkoinen paita ja muu, niin kyllä joskus voi vähän luiskahtaa se. Kyllähän se on vale, Seppo, jos sä väität, että ei ikinä luiskahda rinnukselle mitään, niin sehän on selkeä vale. Kyllä me kaikilla joskus puttoo rinnuksille tuo ruokailut. Tuntuu, että nämä uudet muovikorkitkin on, niin tuo juomakin välillä lipsahtaa vähän ohi. Mä oon nyt päätynyt siihen, että mä otan sen muovikorkin kokonaan irti ja otan sitten ja siitä sitten. Se on se paras tapa. Eli nythän nämä, jotka suunnitteli tämän korkin, mikä avaat sen ja sitten se jää sen heikon muovin varaa siihen, että se menee pullon mukana, mutta kyllä mä itse irrotan sen korkin kokonaan. Se on helpompi juoda se juoma. Eli tässä kohtaa se ei toimi, se on niin huonosti tehty. Nythän oli jossain opasvideo, että se käännetään auki ja sitten heitetään nurinpäin sen korkin yli. Mutta kyllä se siinäkin on mun mielestä vähän edessä. Joo. Täällä lukee nyt tämmöinen uutinen, että Selesni, Venäjä iski Tšernobylin ydinvoimalaa. Oho,
Olisiko näin neuvottelu aamuna sitten? Katsotaan, tämä on aika härskiä touhua. Se on täälläkin puuko, jos kohta pistetään foliohattu päähän ja kaikki suojaukset. Päivitetty 11.2. tuo kartta vai mikä? 953. Joo, Venäjä iskee nyt Tšernobylin ydinvoimalan suojamuuri. Seppo, jos tuo ydinvoimalan isku-uutinen olisi tullut 100 viikolla tai kuukausi aikana, niin olisi käynyt takakierroksen. Nyt ei edes hetkaa, että kaikkeen se ihminen turtuu. Niinhän se on, joo. Kyllä se näin on. Näin se vaan on, kyllä. Mutta kyllähän se nyt näyttää siltä, että ei siellä halutakaan neuvotella, vaan tarkoitus on vaan lisätä kierroksia koko ajan. Kyllä se ollaan, kun me on maailmansodassa nyt menossa. Kolmas ja viimeinen maailmansota, voihan se olla. Ei taida maapallon porukka kerkeä marssiin ennen kuin rytinät alkaa. Seppo väittää, että halutaan neuvotella. Niin, mutta millä edellytyksillä? Sanotaan nyt Seppo näin, että jos me neuvotellaan tässä yläpeukuista, ja sä sanot, että vasta kun on 3 tuntia ollut sanat yläpeuku, ja mun mielestä se on liian pitkä raja. Jos me molemmat olemme eri asiassa siinä, niin siinä on aika paha neuvotella mihinkään suuntaan, koska mä en anna tässä periksi, koska mua ei voi painostaa, ja sä et anna periksi, koska sua ei voi painostaa, niin meillä ei oikeastaan, vaikka me voidaan puhua tässä, mutta ei meillä ole mitään neuvoteltavaa. Tai voidaan me neuvotella, mutta se ei johda mihinkään. Tilanne jatkuu samana. Molemmat tekee niin kuin itse tekee. Sama on tuo politiikassa, että näen näistä neuvottelua, mutta jokainen haluaa vain niitä omia agendoja vetää eteenpäin. Sepon mielestä kesään mennessä on, minkä vuoden kesää Seppo, tarkennas vielä. Mistä vuodesta puhut? Ai tämä vuoden, okei. 2025 siis. Jälkeen vapahtajamme Jeesuksen Ristuksen syntymä. Mutta joo, siis 19 yläpeukkua on lähetyksessä. En mä nyt jää Sepon yläpeukkua odottelemaan, että mä lähden tässä muihin seikkailuun. Mullakin alkaa nyt tarinat loppumaan, ei tässä oikein mitään höpöteltävää. Niin se on silloin parasta loppua, kun on evät syöty. Ja mukavaa hei ystävänpäivää kaikille ja mukavaa perjantaia ja kivaa viikonloppua. Otetaan iisisti, niin kyllä tää tästä. Lauantaina Premier Fantasy taas tulee riittävästi. Kiitos kaikille.